Ja se se, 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 saa mun sydämen särkymään, kun mä mietin tätä mun duunia. Että niin joo, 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 että ihmiset kuitenkin on niin kuin, fiksuja ja rationaalisia osaa niin mm. tehdä omat päätöksensä ja niin kuin, et hyvät argumentit ja näin. Ja sitten lopulta se on se, että kuitenkin se, että dumaaks sun jossa sut, jos sä alat uskoa näitä juttuja. Tai jos sä niinku kuuntelet tätä tyyppiä. Mm. Se on se, joka merkitsee tosi monelle lopulta. Sen takia, sen takia, koska meillä on rationaalisia, niistä pitää epärationaalisesti työntää sitä <coughs> niin, mutta sitä, ajatusta siitä. Eli tämän, tämän takia vaikkapa tieteen osittainen kulta-aika Briteissä oli niin sillä monella tavalla onnistunutta. Mm. Oli sen takia, että ne kulttuurillisesti työnsi sitä ajatusta siitä, että rationaalisuus on, on hyvä, mm. tiede on hyvä ja TVstä kannattaa tulla kaiken niin ohjelmia, jotka on niin korkealaatuisia, että esimerkiksi mä yhä kuuntelen tai katon 60-luvun ja 70-luvun ja 20-luvun brittien filosofia-tv-ohjelmia. Semmoista vanhaa C-SPAN kuivaa haastattelua, vähän kohisee taustaa. Sitten se on joku vanha ukkeli, joka... Ei, yhtä, ei yhtään osaa inflektoida sen puhetta, mutta kun se on niin fiksu, niin <coughs> voi lopettaa. noin se on. Rationaalisuus on lihas. Meillä kaikilla on se, mutta se ei ole mikään automaatio. En tiedä, oliko teille, teille, teille lukenut tämän Daniel Kahnemanin Thinking Fasten? Mä se on, on sanomassa. takia se on myöskin niin onnistunut, että se on myös niin kiinnostavaa, että miksi me ei ole rationaalisia. Se on niin kuin periaatteessa opus 150 esimerkkiä, että miksi me ei ole rationaalisia. Jep. Kyllä, just näin. Ja musta tuntuu, että en tiedä mistä me lähdetään tämä keskustelu käyntiin, mutta mä oon ainakin koko elämäni. Vähän ehkä niin kuin sinä tai te öö, pohjustanut tämän koko duunin sille, että joo joo, että et, et, kunhan me annetaan vaan kaikkien niin kuin ideoiden olla vapaasti maailmassa ja koetaan terveyttää meidän omia ja olla rehellisiä muiden mm -hmm. ideoiden edessä ja avoimia niille, niin kyllä me jossain vaiheessa niin kuin löydetään öö, ainakin lähemmäs totuutta. Tuskin, ko ko tuskin koko totuutta koskaan, mutta lähemmäs ainakin päästään. Ja se kun luki sen... Mä olin joku teini silloin, muistaakseni vielä varhaisteini, myöhästeini, kun mä luin sen Thinking Fast and Slow. Mm -hmm. Niin se kyllä muutti mun tapaa suhtautua tuohon idealismiin aika nopeasti. Se oli vähän semmoinen aikuistumishetki mulla. En mä luikin ikinä ajatellut noita asioita tuolla tavalla ennen. Toisaalta ehkä, niin kuin jos miettii tuota, sen kannalta, että miltä jotenkin informoi meidän tekemistä, tai mitä me suhtaudutaan tähän podcastiin, niin mä en myöskään usko, että me pystyttäisiin, tai mun mielestä olisi uskoa, että mä pystyisin jotenkin Olemalla vähän enemmän epärehellinen ja ohjaamalla ihmisiä johonkin suuntaan, mm. niin ohjaamaan maailmaa johonkin suurempaan hyvään. Se ainoa mitä me pystytään tehdä on olla niin rehellisiä kuin me voidaan olla mm. ja pyrkiä siihen totuuteen. Ja sitten tavallaan siitä sitten tulee, mitä tulee. Kyllä. Kuumottaako teitä yhtään se? Mä mikä fiilis teillä on siitä. Nykyään teknologia on tosi hyvä kontrolloimaan tätä systeemi ykköstä, mikä meillä on. Tosi mm. moni. Tota, puhutaan ehkä niin kuin viestintäteknologiasta niin enimmäkseen tietokoneet ja älypuhelimet ja appit ja somet ja ehkä tekoäly tulevaisuudessa tai virtuaalitodellisuus, augmentoitu hmm. todellisuus, niin ne on tosi hyviä koodaamaan tai hakkeroimaan sen systeemi ykkösen ja tota jollain tavalla hyväksi käyttää niitä palkintojärjestelmiä, mitä meillä on. Ja koska meillä on jatkuvasti tämmöinen rajallinen uusi termi sensorium, eli siis se niin kuin aistikokonaisuus, aistiärsykekokonaisuus, mitä mikä tahansa organismi yhdellä hetkellä voi havaita, niin se on rajallinen, se ei muutu. Niin mitä enemmän ikään kuin kaistatilaa nämä teknologiat ottaa siitä sensoriumista, Ennen, enemmän kuin koskaan ennen. Et tätä ei voi välttämättä verrata samalla tavalla mihinkään, että okei, nyt kun meillä tulee teollistuminen, niin mm. ihmiset tulee muuttumaan epärelevanteiksi. Tämä tilanne vaikuttaa vähän erilaiselta nykyään. Se systeemi ykkönen on vallannut isomman osan. Ö, tai ne teknologiat, jotka valtaa, jotka hakkeroi systeemi ykkösen, niillä on isompi vaikutusvalta meidän ajatteluun ja toimintaan ja käyttäytymiseen kuin koskaan niin millään teknologialla ennen. Ja se vähän huolestuttaa minua, koska me, me päästään sellaisten kysymyksen piiriin, että me tuskin ollaan menossa taaksepäin, eli ei tule jotain maailmanloppua tai jotain kolmatta, neljättä, viidettä maailmansotaa tai jotain suurta vallankumousta, joka kumoisi tämän kaiken, tuskin. Niin joudutaanko me reguloimaan sitä? Joudutaanko me päättämään, että tämmöistä kuulee aika usein, että, että et joo, joo, et, et se tapa, miten me saadaan, me ratkaistaan tämä teknologinen ongelma, addiktoituneet lapset, mielenterveysongelmat ja muut, on mm. se, että me vaan koodataan niinku, hyviä arvoja näihin teknologioihin. Miksi nämä teknologiat ei voi vaan niinku, auttaa meitä elämään hyvää, äm, rakentavaa, kukoistavaa elämää, tämmöisiä sanoja. Kuulostaa hyvältä, eikö vaan? Ja varmaan voi tehdä psykologisia tutkimuksia siitä että mikä on meidän mielenterveydelle parempaa tai huonompaa jollain tasolla ehkä. Mutta on se aika kuumottavaa se, että joku joutuu päättämään, mitkä on ne asiat, jotka yhteisesti on kukoistavia, hyviä ja näin. Tämä on, menee niin sitä projektia vastaan, mikä meillä on ollut käynnissä viime vuosikymmenet, eli vuosisadat ainakin tällä lännessä, että ihmiset saa vähän niin itse päättää. Tuo don't be evil on liiankin epäsopiva <lopitohan> tai liiankin sopiva tohon, tohon kuvaan, mutta miten, kun se, se, on, se, on, selvä juttu, et, että, ja mä oon paljon miettinyt tätä, ja musta tässä on yhä paljon väärinkäsityksiä hyvän, hyvän ja pahan välillä, mutta kun ne on, ne on, kulttuurillisia ja aikasidonnaisia asioita. Sä itse oikeasti, oikeasti päätät, mikä on, mikä on hyvä ja mikä on paha, mm. Niin, niin sit motto, joka on joku tuollainen tollanen sua ohjaava äh, niin kuin axiom, niin jolloin sä saat itse päättää sen, että miten, miten sä haluat kontrolloida ihmisiä olemaan vähemmän pahoja, mm. niin on tosi, tosi huolestuttava juttu. Mä vaan sanon tosin sen, että ei saa aliarvioida ihmisten kykyä äh, niin kuin jonkun kulttuuriliikkeen kautta tai niin kuin yhtenäistymisen liikkeen kautta, niin myöskin vaan Tehdä päätös siitä, että me ei, me ei aiota Suom Suomen kansa ei alle 15-vuotiaille älypuhelimia anna. Mm. Se on ihan mahdollinen juttu. Kyllä. Se, ja se voisi tapahtua, joku riittävä iso skandaali, riittävä iso kriisi, niin se voisi tapahtua yhdessä päivässä ja sitten ihmiset tottuu siihen yhdessä kuukaudessa. Ja sitten seuraat 10 vuotta, niin alle 15-vuotiaille ei olisi älypuhelimia. Todellakin. Niin se, se, on, se on yksi sellainen. Ratkaisu, mikä on niin yhden kriisin päässä todennäköisesti. Kyllä. Ei kuulosta hirveän huonolta vaihtoehdolta. <laughs> Joo, mä, mä puhuin itse eilen terapeutti Villen kanssa. Me tehtiin jakso, puhuttiin just tästä, että mm. mitä voisi tehdä, miten voisi reguloida, koska äh, se on vaikeaa. Mä voin kohta päästä siihen, niin kuin, miksi se mun mielestä on vähän hankalaa, tämmöinen niin somen regulointi, mutta toi on ihan, ihan täysin totta, toi mitä sä just sanoit. Enkä mä halua niin myöskään demonisoida mitään Googlea turhaan. En mä usko, että he. On pahoja. Ihmiset, ylipäätään kuulin tämän jossain, mun oli tosi fiksusti sanottu, että, ähm, että me ajatellaan liian usein, että niin kuin negatiiviset teot tai hyvien tekojen jättämättä tekeminen johtuu siitä, että jotkut vaikutusvaltaiset tahot on pahoja, kun taas se johtuu ehkä paljon useammin pikemminkin siitä, että he on varovaisia tai heitä pelottaa Just näin. olla rohkeita. Hei ei olla se eka, joka nostaa käden ylös ja on sille, että et tota, okei, okay, ehkä meidän sittenkin pitäisi laittaa kapulet rattaisiin tähän kehitykselle. Malutaan halutaan vaan niin okei, okay, ei. Let's play it safe. Se on enemmänkin se, mitä tosi monet tahot tekee. Koomikko Andrew Schulzin. Onko tämä Schulz's Razor? Joo, joo, toi, toi, toi. <laughs> joo. Eli, eli siis tunnettu, tunnettu uh, Occam's Razor, Occamin veitsi. Okkamin partaveitsi, on, on, on ää, ajatus siitä, että yleisimmin se kaikista simppelein ää, vastaus jollekin asialle on, on se tota, oikea vastaus. Mm. Eli ei kannata ää, tai, tai sä saatat kompleksisuudella sekoittaa itse itsesi tosi helposti ja näin itse asiassa tosi usein ihmisillä, ihmisillä käy keskustelussa kuin keskustelussa, mutta Schulz on huomannut, että erityisesti jos puhutaan politiikasta ja isojen yritysten toiminnasta, niin ja mistä muusta isosta ihmismassasta, niin se on itse asiassa ihmisten jännitys, pelko siitä, että, että heitä tuomitaan ää, tai että he menettävät työnsä, mm. joka sitten ohjaa päätöksentekoa ja logiikkaa paljon enemmän kuin sitten mikään kompleksisuuden tai muun hakeminen, mikä oli muusta ihan, ihan osuva, vaikka aika yllättävästä niin kuin, suusta tulkittua. Kyllä. Platonilla, ei vitsi nyt mä kymmenen <laughs> <10 lacht> minuuttia, me ollaan Platonista. Antiikin Kreikassa. Öm, silloin oli semmoinen käsitys ihmisyydestä, että meillä on, meidän sisällä osuu ihminen, leijona ja hirviötä jota Ja ihminen on tämä rationaalinen tota, olento meidän sisällä, jota pitää koko ajan kultivoida ja se on se, joka pitää meitä, kun kaidolla tiellä auttaa meitä ajattelemaan asioita selvästi, käyttää järkeä. Sitten leijona, tai se silti toi kaksi, hirviö on meidän halut, meidän vaistot, meidän tota, tämmöiset niin automaattiset refleksit. Se, niin kuin, se palava fiilis, mikä meillä on vatsassa, kun me halutaan jotain, himotaan jotain. Ja sitten leijona on siinä välissä se, joka haluaa pitää huolta, että tämä koko kokonaisuus, jonka sisällä nämä kaikki elää, ei karkaa liian kauas tästä niin sosiaalisesta verkostosta, mikä meillä on. Että kaikki ihmiset, kuka ne on saari, kaikki me ihmiset eletään toistemme keskuudessa ja meidän status tai meidän rooli siinä yhteisössä on erittäin tärkeä jokaiselle yksilölle. Niin se leijona vähän pitää siitä huolta, että älä ole liian himokas, äläkä myöskään liian rationaalinen, jossa se ehdottaa sen, että sä erkaannut sun laumasta niin tota, mä en enää muista, miksi mä otin tämän puheeksi, mutta se on hyvä viitekeys ajatella itseäsi mun mielestä. Ainakin näin mä välillä mallinnan omia puoliani elämästä. Jos me ollaan itsensä ajattelemisen aihepiirissä, niin haluaisit sä, nyt kun me ollaan sut kuitenkin tänne ystävällisesti kutsuttu, toki sä kutsut oli ystävällisemmin kutsuit meidät eka futukästiin, mutta mä en tiedä, oot sä hirveän usein puhunut itsestäsi tai kertonut futukästin tarinaa, niin kuka on Isak? Moi, mä oon Issa Krautio, uh, Futukästin juontaja. <tosti> <tosti> uh, mä kirjoitin itse asiassa tämmöisen, esittöjen no, sit <tosti> Kiitos puheen. Jep. Um, mä oon 30-vuotias, mä oon suomalainen pääkampukiseudulta, finlandsvensk. svensk um, oon tehnyt podcastia seitsemän vuotta. opiskellut filosofiaa, opiskellut politiikkaa. Historiaa, muun muassa taloustietä, bisnestä ja semmoisia asioita. Tosi generalistinen, vähän yleismaailmallinen akateeminen tausta. Ja sitten mä oon tehnyt kans ehkä yhtenä merkittävänä elämänvaiheena mä tein stand-upia. Stand-up-komikkaa viisi vuotta Suomessa. Mä oltin 17-vuotiaana kiertää klubeja, eka Suomessa ja sitten myös vähän ulkomailla. Ja se oli piru hauskaa, mutta sitten päätin, että en mä kyllä halua kuomikoksi, niin mä lopetin sen. Just stand-up-ura loppui samalla, kun sä aloitit podcastin. Et? More or less, joo. Sanotaan, että ei, siinä oli yksi välivaihe vielä. Mulla siis oli ajatuksena joskus teininä, että mä haluaisin toimittajaksi. Mun isoimmat in inspiraation lähteet silloin oli muut kirjailijat, toimittajat, kirjoittajat, ylipäätään tämmöiset niin – mä, muhun vetos enemmän älyköt kuin muut popkulttuurihahmot siihen aikaan. Ja ehkä se oli jotain proisointia, semmoista niinku arroganssia. Mut sit mä tykkäsin. Öö, ja se oli itse asiassa samoin aika, kun mä aloin katsoa YouTubea kanssa. Sitten jossain vaiheessa mä löysin YouTubesta, muista oli 07 Jenkeissä, oli vaalit. Oli ekat vaalit, kun mä olin tarpeeksi tietoinen, että mä ylipäätään tajusin, mistä oli kyse, että mikä on presidentti, mikä on USA, kuka on Obama, kuka on Mike Huckabee, joka meille muistaa sen nimen, koska se on hauska nimi. Huckabee. Ja, um, mutta joo, tosiaan silloin oli Obama ja McCain. Um, oli Ja mä muistan sen vielä, kun McCain valitsi Sarah Palinin, Alaskan silloisen kuvernöörin varapressaehdokkaaksi. Ja sitten Bill Maher, joka tehti, että tämä Amerikan 3DL, Real Time with Bill Maher, TV-ohjelma, talk show, ennestä Politically Incorrect with Bill Maher. Um, se teki semmoisen stand-up monologin siinä real-time-ohjelmassa, Peilinistä ja Mäkeinistä. Ja se oli ihan pirun hauska. Ja se oli ihan pirun avartava. Sille, että sai kiinni siitä, sekä poliittisesta aspektista sitä koko keskustelua tästä beefistä, että mikä on käynnissä. Bill Maher on demokraatti tai kallistuu siihen suuntaan, niin kuin mäkin olin siihen aikaan. Tai siis on edelleen aikeissa, jos mä pitäisi valita joku. Ennen toi. sun käännestäisi Trump, Trump, Trumpin, Trumpin ykkösfaniksi. <laughs> niin, but kyllä mä, jos mä nyt Jenkeissä asuisin, niin kyllä mä varmaan keskusta vasemmistolainen olisin aika selvästi. Mutta tota, se siitä, siis Maher oli hyvä tyyppi ja hauska. Öm, niin, siinä yhdistyi kaksi maailmaa. Se nauru, se esiintyminen ja sitten se jotenkin älyllinen puoli. mä tajusin, että ehkä että tämä on alkaa tekemään jossain vaiheessa. Ja sitten Suomessa oli klubi Molly Malone's edelleen Kaisaniemessä Irkku Baari, jota piti Louis Zezeren, australialainen, ja Phil Schwarzman, entinen Nokian some-bossi tota, tai joku tämmöinen sometyyppi. Nykyään asuu San Franciscossa, Louis asuu Tallinnassa. Ne piti semmoista klubia siellä. Mä laitoin niille mailiin, että sitten mä täytän 18, voin mä tulla sinne vetää keikkaa. Mä oon kertonut vähän juttuja jo. Sitten Luis sanoi, että tuu huomenna. Että ihan sama ei ne Ja sit mm. myötä, sitten me menin vielä tekemään aikoin keikkaa. Sitten me teistä viisi vuotta. Bombasit se ihan. Ihan täysin. <laughs> Mutta sä et sitten kuitenkaan, sä et lopettanut. Sä, sä tiesit, että tämä on osa sitä matkaa. Joo. Mä tavallaan tykkäsin siitä. Se oli jotenkin niin moni illuusio meni rikki, kun meni sinne lavalle. Ja tajusin, että Aa, tätä tämä oikeasti on. Ja koska mä olin ehkä kuunnellut niin monta komikkoa ennen sitä, ja kuullut niiden tarinoita siitä, kun ne oli alattanut että minkälaista tämä on ja minkälainen se kokemus on, niin mä olin jotenkin osannut varu tota, va hmm. valmistaa itteni siihen. Ja mä niin, fiilasin sitä fiilistä, että mulla oli isompi projekti, kuin vaan se kokemus itsessään tulla paremmaksi siinä. Ja tuli helppo päästä siitä yli, siitä pienestä häpeästä, mikä oli sen jälkeen. Ja sitten vähän nauraa sille sen jälkeen, että hei, nyt mä ainakin tiedän, mitä mä voin tehdä paremmin. Ja se on, en tiedä, onko se ollut luontainen piirre, mutta ainakin se on iskostanut sen aika vahvaksi mulle. Ja stand mä oon oppinut monta semmoista metataitoa, mitkä on mun mielestä tosi hyviä tässä elämän varrella. Kuten? Yksi tärkeimmistä on ehkä se, että kukaan muu ei tuu uskoa sun juttuihin, ellei sä itse usko niihin itse kukaan ei tule antaa sille sitä lahjaa sulle sun puolesta, että ne ö, pitäis sua vakuuttavana tai ottaisi sun argumentit edes tosissaan, ellei sä itse tee sitä eka. Se on tosi, tosi tärkeä osa, siis ihan niin kuin retorisesti, mutta varmaan muutenkin. Totta kai se niin kuin ilmeisen, ilmeisimmin stand-upissa manifestoituu nimenomaan retoriikan kautta. Että jos mä menen lavalle, mä menen testaamaan uutta juttuu, mä en voi tietää, että onko se hyvä juttu ennen kuin mä kerron sen yleisöydessä. Mä voin vaan vähän niin kuin mun maha tuntua. hyvä juttu sun mielestä, mutta sitten se mittari on kuitenkin lopulta se yleisö. Just niin. Ja se mittari paranee totta kai mitä enemmän tekee stand -upia, mutta alussa se on ihan siis nollakalibroitunut. mun niin mitään haju, mikä tulee olemaan hauskaa yleisön mielestä. Mutta se ei tule missään vaiheessa olemaan yleisön mielestä hauskaa. Eli mä meidän lavalle kertoista tavalla, joka on joka välittää sen fiiliksen, että mä uskon tähän. Ja se on mun mielestä aika tärkeä asia muistaa, että et juurruta itsetuntos tai uskos ittees johonkin muuhun kuin siihen itse asiaan, mitä sä just silloin ehkä esität. Et, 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 Okei, okay, tämä asia, mistä mä nyt puhun, tai tämä asia, minkä mä kerron, se saattaa olla vähän haparoiva, mutta mä uskon kykyyni luoda uusia ajatuksia tai tuoda asioita esillä tavalla, joka... On vakuuttava ja näin. Ja mä kokeilen samalla tavalla tällä kertaa kuin kaikkina muina kertoina. Se on ollut mun mielestä aika tärkeä oppi. Stand-upista sitten päädyit lopettamaan sen ja perustamaan podcastin, niin mikä, miksi ihmeessä? Sulla oli tässä oli kultainen ura Suomen, ketkä mä Stand-upin poh pohjan tähtenä. <laughs> niin, niin, ehkä toi oli yksi se niin. syy, miksi, miksi mä. <laughs> Uh, – En mä tiedä. Ei siis, se, ei, se elämäntyyli on aika raffia. Okay. Uh, se on semmoista vähän rakkomaista. Paitsi että se yhteys oli tosi taiti, siitä mä rakastan. Mä edelleen tykkään komikoista, vaikka mä en halua tehdä komikkaa enää. Uh, ja mä huomasin, että se on kivempaa oppia, kivempi seurata maailman menoa ja puhun niistä ilman, että joutuu koko ajan miettimään sitä, että saaks mä jutuilla nauruja. Et tuntuu jotenkin kivemmalta saada ihmiset ajattelemaan mm. – pikemminkin kuin nauramaan koko ajan. Vaikka molemmat on tärkeitä. että sä et ajatellut, ei tullut tämmöistä politiikka stand up ohjelmaa Ei, eikä mä edes niin hauska oo loppujen lopuksi. Tai niin, ehkä vähän, mutta en niin hauska kuin ne muut. Ne oli niin paljon parempia. Niin moni niistä. Ja mä en muista, mistä homma lähti. Mä olin siis kuunnellut, stand-up ja podcasta Jenkeissä on tosi monta vuotta mennyt tosi tosi lähekkäin. Mulla koomikolla on ollut isommat podit. Edelleen on isommat podcastit maailmassa, jos Roganista. Mutta silloin oli vielä Kai Mark Maron tekee edelleen What the Fuck podcastia, WTF podcastia. Mä luulen joo, mutta se oli silloin toi tosi iso. Ja yksi mulle pari podcastia. se oli enemmän semmoinen popkulttuuripodcast. Um, niin se kyllä herätti sen fiiliksen, että okei, jossain vaiheessa pitäisi tehdä podcasti. Jossain vaiheessa mä teen sen. Mä olin ennen miettinyt, että voisi mennä lehteen journalistiksi, vähän niin kuin Christopher Hitchens ja kirjoittaa kirjoja. Mutta tämä uusi formaatti tuli niin, kuin niin lahjana. Te olette kanssa puhunut tästä, että tämä formaatti on ihan ylivoimainen. Mm -hmm. Pääsee mikki edes vaan puhumaan toisten kanssa. Jop, Christopher Hitchenskin oli parempi mun mielestä. Ihan loistava kirjoittaja myös. Mutta mun mielestä sen kaikista suurin anti oli äh, näyttää ihmisille, miten debatoidaan. Se oli tosi hyvä siinä. Tosi, joo, tosi, par tosi parha, Varmaan paras debatoija, jonka mä, mm. mä tiedän. Mä en edes kauheasti tykkää sen kirjoituksesta. So. Tai se on välillä vähän semmoista niin ylimonimutkaisen saivartelevaa. Joo, joo. Hito. hito <coughs> tota. <Ja> sama <coughs> mieltä. Mutta aivan loistava. Kannattaa siis vaan kir kirjoittaa YouTubeen Christopher Hitchens ja mikä vaan, mikä mm. vaan 45 minuutin Video, mikä siellä tulee, niin on ajan, ajan väärti ihan sama, mistä se puhuu. Kyllä. Joo. Ja siinä on tyyppi, kun me puhuttiin tuosta leijonasta ja hirviöstä ja ihmisestä, niin mä en totta kai tunne Christopher Hitchensia henkilökohtaisesti, niin mun on vaikea analysoida. Mutta sen perusteella, mitä mä tiedän siitä näiden videoiden kautta ja sen kautta, mitä mä tiedän siitä näin niin kuin mm. ajattelijana, on, että vaikutti, että sillä oli aika hyvin kontrollissa – ainakin tämä leijona osa, että se osas olla rohkea. Se uskaus olla rohkea sen ideoiden kanssa ja mennä sen aikaisempia lojaliteetteja vastaan, jos se koki, että tässä on syytä muuttaa mieltä. Se totta kai kuoli Joo. syöpään ja sen himot oli kai aika korkeita liittyen just alkoholia ja tupakkaa ja tämmöisiin asioihin. Ehkä ihmistyypin pitää vähän irrotella, en halua moralisoida ketään siitä. Kyllä mäkin vähän irrotelen välillä. Mm. Mut et, um, miksi toi kuulosti noin kringeltä? Mä äsken sanoin, että... <coughs> no, tämä on toi Onko sulla... <coughs> Onko su, ootko sä joko sun stand-up tai podcast turun aikana muuttanut jotain sun mielipiteet suuresti? No, mä olin... <coughs> mut kysyttiin tää itse asiassa kaksi kuukautta sitten. Musta tuntuu, että mä oon... Ähm, vanhetessa... Ehkä tajunnut sen, että moni niistä asioista, joita vanhemmat ihmiset on nuorempana kehottanut tai painostanut mulle, ei ole niinkään ollut semmoista painostamista tai vallankäyttöä tai semmoista negatiivista vallankäyttöä, niin kuin mä ennen ajattelin, että nyt vaan ihmiset yrittää laittaa mua muottiin. But ne oli mm. ihan ystävällisiä vinkkejä vaan siitä, että miten elää hyvä Kuten. kestävä elämä. Semmoinen, että, mm, että lyhytnäköisyys ja että, että ei eläisi kaikkien asioiden suhteen niin lyhytnäköisesti. Vaikka toisaalta, joo, pitää nauttia nuoruudesta. – Pitää irrotella, niin kuin pitää irrotella, koska jos elää koko nuoruutensa läpi sille, ettei irrottele tai ei nauti siitä, niin sit koko sun sosiaalinen ympäristö sun ympärillä on siinä vaiheessa myöhemmin, että ne on valmiita, ne on, ne on perheen kanssa, ne ei enää, ei enää pysty irrottelemaan. Sulla ei ketään, kenen kanssa irrotella enää. – Just näin. Ja itse asiassa tää, tää on tosi hauska ero äh, Yhdysvaltojen ja Euroopan välillä, jossa Euroopassa, etenkin Etelä-Euroopassa, ne aloittaa tämän irrottelemisen vaikkapa alkoholin kanssa jo 14 vuotiaana joka sitten tarkoittaa, kun ne menee yliopistoon, niin ne on aika lailla jo ne saattaa vielä, tiedät sä, juoda, mutta se ei ole enää yhtä hauskaa, koska ne kaikki semmoiset hulluimmat muistot ja ylilyönnit on jo tapahtunut. Jep. Se alkaa olla vähän semmoinen niin jopa ehkä tylsä juttu, kun taas jenkäis ne aloittaa sen, kun ne menee yliopistoon. Eli ne on, ne on valmiit sen kaa, kun ne on 30 kun taas me ollaan valmiita, ää, kun me ollaan 23. Jep. Mikä oli musta oli must tosi hauska. Kyllä. Ja varmaan aika tottu. Mitä mieltä te olette siitä, että pitäisikö niin kuin ihmisen tämä kova duuni nuoruudessa käyttää kaikki nämä skarpit vuodet siihen, että niin kuin kerää semmoisen... Mitkä skarpit vuodet? <laughs> Niitä en tiedä, onko teillä <laughs> Kyllä no, e ihan, ihan, ensinnäkin semmoinen, mikä kannattaa tajuta, Pari, pari juttu on se, että se mitä sä teet nuorena, kun aivot on plastiset, niin, niin määrittää sun loppuelämää tosi paljon enemmän kuin kukaan viitti edes sanoo. Se on, se on vain typerä niin kuin juttu, miten, miten meidän aivot toimii. Tämä ei tää tietenkään tarkoita sitä, että etkö sä voisi muuttaa sun rutiineja ja muuttaa sun toiminta, toimintamalleja myöhemmin, mutta se on hirveän paljon vaikeampaa kuin mitä se on sitten, no ehkä, ehkä tytöillä... 16 veistä ylöspäin ja poilla 19 veistä ylöspäin, kun sun etuotsalohko alkaa olla sellainen, että se pystyt jotenkin hallita. Itse asiassa leijona on niinku olemassa edes. Sitten toinen juttu on se, että ihan vaan sillä älylliseltä kapasiteetilta, niin ihminen on about 20 kaksikymppisenä kaikista älykkäin, mikä tuntuu tosi typerältä. koska on 20 on niin tyhmiä, mm. mutta ne on osittain niin tyhmiä sen takia, että ne on Ää, niin älykkäät, että pystyy selitellä itsellensä kaikki maailman typerimmät ajatukset, ää, mitä sitten myöhemmin tota, jättää taakseen ehkä yksinkertaisempia, mutta todenmukaisempia ajatusten tota, niin kuin edestä. Niin, niin kannattaa, kannattaa, käyttää sitä. Mm, todellakin. Mä oon lukenut vaikeampia kirjoja lukiossa, kuin mitä. Mä en, mä en, usko, että mä pystyisin lukemaan nyt niitä kirjoja. Tai että mä edes pääsisin alkuun niiden kanssa. Uh, mitä, mitä, mä luin lukiossa, silloin kun mä en tietänyt juuri mitään. Mutta kuitenkin mä saan nautintoa siitä, että on niin vaikeat virkkeet, tänne, niin vaikeat sanoja ja, niin vaikeat rakenteita, että, et jotenkin sen niin kun, decipheraaminen, mit, miten sä kääntä sen, mut se selvittäminen. Niin, niin, ja niin, niin, lukekaa kirjoja. <laughs> <laughs> niin, niin, tota, niin se tuntui tosi jotenkin hauskalta. Me ollaan, ehkä... Onko tämä se podcast? Joo, joo, joo. Me, ollaan, jo, mä ollaan nyt, en tiedä kuinka, varmaan 20-30 minuuttia. in. Joo, joo. Sori, että me, me ei kerro. Ei se mitään. Mä, kyllä mä ajateltiin, että jos me saadaan sun tai mehukkaat paljastuksiin. niin. Mutta mut ehkä, ehkä sitten vi, vikana, se, että mä, mä oon kyllä enemmän ja enemmän pidän luotaan työntävänä tätä Äh, niin kuin tehokkuus. Äh, mm. melkein, melkein tällaista uutta protestanttisen etiikan nousemista, mm. jossa se kärsimys, mitä sä aiheutat itsellesi äh, ihan vain sen takia, että sä teet töitä, mm. niin on jotenkin itseisarvossa. Et siis mä, se, siinä ei ole niin kuin mitään järkeä. Si siinä vaan se... ei ole. Me ollaan ehkä Arnin kanssa huonoja puhumaan nuoruuden jostain irrottelusta. Kyllä me lukiossa, niin. me lukiossa, se on ihan totta. tehtiin paljon kaikkea tyyliä. Se on ihan totta, mutta ne, niin, ne, oli ehkä sulle skarpeimpia vuosia. <laughs> ehkä meillä molemmille, mutta me ehkä nykyään, nykyään ainakin oltaisiin tosi huonoja puhumaan semmoisesta konventionaalisesta yliopistoirrottelusta, koska me ollaan tavallaan, ei, ei, mitenkään skipattu, vaan missattu ne kokemukset lähes kokonaan varmaan. Mutta sitten taas toisaalta en mä myöskään 30 35, 40-45-vuotiaana haluaisi pistää itseäni tämmöisen niinku NS-rääkin läpi, mitä me tällä hetkellä tehdään. En mä haluaisi, niin jos miettii, että mitä sä, mitä sä tarkoitat irrottelulla. Ja tämä on tosi ironinen tuo Arni äskeisen antitehokkuus, antiprotestanttietikka tyylisen puheenvuoron jälkeen, mutta kyllä se myöskin niin omalla tavallaan me nautitaan tästä ja näiden asioiden tekemisestä varmaan, varmaan enemmän kuin mä voisin ikinä kuvitella, että mä nautin jostain semmoisesta mistä ikinä onkaan. Mutta sitten toisaalta ei olisi mitenkään miettiä, että miten paljon tässä kuitenkin niin kuin väistä väjäämättä, vaikka kuinka paljon yrittää, niin kärsii. Ehkä vähän kaverisuhteet, jos haluaisi yrittää pitää jotain parisuudetta vaikka yllä tai haluaisi perustaa vaikka perhettä, niin ei tämmöinen työmäärä olisi mitenkään tai niin kuin mahdollista tai järkevää, sitten kun, on, sit kun haluaisi elää erilaista, erilaista, elämää. Niin ehkä siltä, sillä kantilta me ollaan vaikka me ei tavallaan ihan hirveästi muuta kuin jonain meidän hienoina juhlahetkinä äänes irrotella, niin hyödynnetään, hyödynnetään näitä vuosia sillä omalla tavalla. Joo. Niin Joo. Säkin, Joo. säkin selvästikin olet tehnyt. Joo, kyllä. Mutta mut mä en tiedä kuinka selkeä se... Äm, mä pidän sitä, mitä mä teen tosi merkityksellisenä. Mm. Ja mä oon tyytyväinen... MUN elämään. Onko Futukast sulle niin jatke? Identifioidutko sinä Joo, sinne kautta. Kyllä, ja se on varmaan tosi iso osa sitä just. Et siitä on tullut ikään kuin semmoinen tapa vuorovaikuttaa maailman kanssa ja ikään kuin niin muodostaa selkoa maailmasta ö, mulle. Tämä on mun rooli täällä tässä maailmassa, ja se on jotenkin niin suorassa yhteydessä siihen, mihin mä ehkä luontaisesti kiinnitän huomioni. Ja koska niissä on semmoinen yhteys. Ja mä uskon, että mulla alun perin olikin aika vahva tarve luoda se yhteys, että mä pystyisin niin kun olemaan selväjärkinen yksilö. Mm. Niin, tota, niin mä oon tosi kiitollinen siitä, että mä oon onnistunut tekemään sen. Enkä mä kaikissa olosuhteissa olisi todellakaan pystynyt. Että mä oon syntynyt hyvään perheeseen myös maassa. On ollut varmaan 90 prosenttia siitä, että mä mm. oon pystynyt tekemään sen. Mutta tota, mut silti että vaikka tämä osa elämää on jotenkin yhteydessä maailmaan, öö, niin tuntuu silti, että on monta muuta tärkeää. Nyt kun mä oon tätä 30, ois kiva jossain vaiheessa muodostaa perhe esimerkiksi. Öö, ja ehkä kaikilla muillakin ennen on ollut tämmöinen fiilis, jos ne on poikamiehiä. Mutta mä en oikein näe sen mahtuvan mihinkään just nyt. Tai että mikä väylä on se, jota mä meen eteenpäin, jotta se olisi mahdollinen. Et toi kuulostaa ehkä vähän hölmöltä että kyllä mä tiedän, miten niin mä mutta miten saada mm -hmm. se osa mahtumaan mun elämään. Ei se, että miten pyytää naista treffeille. Se on eri kysymys. Se on se tärinä problem. Okei, okay, se on hyvä tietää. <laughs> Meillä oli Matinkaan mielettömän kiinnostava keskustelu tästä Ihan, mä en tiedä, muistaako Matti itse tätä, mutta mä ajan, se oli, sun sanat on jäänyt kaikumaan mun kallaan, Kaunista. joka oli, oli se, että, että mulla on ollut sama, samanlainen tunne nyt, ehkä vuoden, vuoden ajan, joka, jonka siis haasteena ollut se, että me, me tehtiin äärettömän tylsiä juttuja yrityksen <coughs> alkuvuodet. Kaksi vuotta todella, siis todella, äh, todella, todella, todella ja todella, todella paljon työtä. Uh, josta melkein mikään ei ollut kiva. ja sitten yhtäkkiä noin vuosi sitten uh, alkoi käydä silleen, että ehkä 70 prosenttia meidän työajasta on oikeastaan aika kivaa hmm. ja silleen, että koko ajan on niin kuin uh, niinku panoksia pelissä, että niinku, <tosikin> pitää käyttää se aika hyvin ja on jotain menetettävää uh, ja se on ollut aika koukuttavaa, koska tosi monella tavalla me ollaan keskusteltu siitä, että mitä me halutaan ja niin <tosikin> Saatu se. Niin, niin tota, miten, miten joku ihminen ja jonkun ihmisen kanssa ajan viettäminen voisi kilpailla jonkun niin kuin, näin kiinnostavan asian kanssa? Mm. Eli että mun niin kuin, tuntuu, että melkein elämän perimmäinen tarkoitus täyttyy mm. jokaisella hetkellä, mitä tätä ja näitä juttuja, mitä me tehdään, niin tekee. Mm. sitten Matti sanoi, että että sä älä, älä edes eti tuollaista tyyppiä, se myöskin kusistan koko meidän projektiin, <laughs> niin. <laughs> sä haluaisit aikaa sen kanssa sen sijaan. Vaan eti, eti, eti riittävän hyvä, eti sellainen, joka sopii tähän, eti mm. sellainen, joka on valmis tähän diiliin, mikä, mikä tässä on niinku mun osalta tarjolla, joka on se, että on tämmöinen juttu, joka on niinku, mm. ää, tosi, monen, tosi monen jutun yli vie voiton. Muun muassa pitkälti tuolla se irrotte on yli vie voiton. Mm. Semmoinen, joka on tyytyväinen siihen ja riittävä. Kyllä, et, et ei nyt tarvitse mitään Madonnaa tai Neits maria löytää, vaan riittävä. Mm. Mä nyt vähän ehkä. Mikä on tosi romanttista. Tosi paahasin sinun Kuosti ja hyvät mun korvaa. Matti sanoi jotain hyvin tuohon suuntaan, niin nyt mä olen <laughs> jatkanut, jatkanut sitä aj ajattelun Mutta niin, toi, toi oli niin niinku yhdistypisteet on kommentin, mil, miltä susta tuntuu, kun sä oot, tunnut olevan vähän samanlaisessa tilanteessa. Joo, tai siis mä oon ollut, mä oon ollut siis tilanteessa, jossa mä olin lähellä ö, muuttaa koko uraani jäädä Kööpenhaminaan mun silloisen ex kanssa perustaa perheen. Ryhtyy tyli tai jotain. Se oli sellainen, mm. sellainen hetki, kun huomaa, että okei, nyt mulla on valinta edessä. Että menkö mä Asuin silloin siis Kööpenhaminassa, valmistuin maisteriksi. Tämä ei ole mikään nyhkytarjoukko, siis, mutta tämä on ehkä enemmän semmoinen, että milloin elämässä tulee eteen valintoja. Ähm. Niin, olin just valmistunut maisteriksi Kööpenhaminasta, sain työtarjouksen, konsulttiduuni, en tiedä olisinko tykännyt, hyvä aloituspalkka. Ja kuitenkin niin kuin mielenkiintoinen kovatasoinen duuni, jos ei muuta. Niin kova taso. Olisi ollut älyllisesti haastavaa. Varmasti. Ja sitten mulla oli Suomessa FutuCast, joka oli siinä aikaan, siinä aikaan ollut käynnissä neljä vuotta. Se oli just aika lähellä sitä breikkauspistettä, että siitä tuli sekä mm, se päivittäisten töiden suhteen enemmän kuin pelkkä harrastus. Mä aloin vähän ajattelemaan sitä enemmän kuin duunia. Ja myös tulot, että se alkoi tuottaa. Mä sain sillä ihan hyviä rahoja, ehkä mä pystyn elämään täällä. ne oli tosi ailahtelevia ne tulot. Joskus tuli, joskus ei. Ja sitten mä muutin Suomeen, asuin vanhemmilla, tienasin bodin kautta ehkä joku tonni alle, tonni kuukaudessa, niin mun tulot siihen. Mä olin 28-vuotias. Ja sit mä olin siellä himassa ja mietin, että, että hyvä valinta, Isak. Mm -hmm. <hysy> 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 hyvä. Mutta ainakin mä saan asua siinä vanhempien luona. mulla oli niinku aina turvaverkko. ja mm. Sitä mä en tuu ikinä kiistämään, etteikö se olisi auttanut mua. Tämä on ollut ihan siis niinku elinehto sille, että mä voisin olla siinä, missä mä just nyt on. Um, Mutta Sitten meni 4 5, ehkä jopa kuusi kuukautta riippuen mitä laskee, kunnes asiat alkoi menemään vähän paremmin ja nykyään huomattavasti paljon paremmin. Eli se oli lopulta hyvä päätös, mutta tota, mä olisin siis ollut lähellä tota hetkeä, mistä sä puhuit, että mä valitsisin elämäni prioriteetit uudestaan. Ja se oli kyllä hienoa olla sen valinnan edessä, koska joutui punnitsemaan niitä kahta vaihtoehtoa ja joutui oikeasti miettimään niiden hyviä ja huonoja puolia. Ja eihän sitä koskaan tiedä, mitä ne vaihtoehdot lopulta on ennen kuin niissä elää vuoden 2345. Kaikki, kaikkihan niinku mehän opitaan asioita loppujen lopuksi vain jälkivisaina. mutta äh. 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 mut, kyllä mä silloin täysin, että mä ainakin sitten haluan. Mm. Mä lisään vielä siihen, mitä Arni, Arni kouttais, tai paransi sitä, mitä mä olin joskus, joskus sanonut, kun nyt niin mä, nyt niin muistan sen hetken ja... Äh, <laughs> Siinä myöskin yhden komponenttina ei, ei ole pelkästään se, että pitää löytää joku, joka on ihan riittävä, mikä kuulostaa vähän, vähän raadolliselta, vaan... No, en mä, en mä, mäkään voi koskaan kuvitella, että mä olisin jotain enemmän kuin <tohjelma> just, just riittävä. <tohjelma> <tohjelma> no itse asiassa tuolta kantilta kuulostaa hyvin järkevältä sitten, mm. mutta siinä oli osana myöskin se, että me ollaan nähty tämän jutun eteen kolme-neljä vuotta vaivaa. Ja, tää on, ja nyt tämä on näin kiinnostavaa, missä sitten tosi, tosi tavallaan jotenkin etuoikeutettua ehkä olettaa jopa, että voisi löytää jonkun ihmisen, joka alkaisi heti, heti niin kilpailemaan sen kanssa. Sitten kun te olette kolme, neljä vuotta, luultavasti ettei yhtä paljon aikaa kuin mitä me käytetään päivittäin tähän yritykseen, mutta siitä yhdessä olemisesta ja kaikesta tulee, kun sitä harjoittelee ja laittaa reps in, niin yhtäkkiä siitäkin tulee paljon kiinnostavampaa ja hauskempaa. Tietty siinä on niinku normi että alussa on se hai, sitten se niin kuin tasaantuu, ehkä laskee, ja hmm. sitten alkaa taas oppimaan, oppimaan elämään sitä. Niin. Ton, ton mä lisäisin vielä siihen, jos joku tästä jotain haluaa irti ottaa. Kyllä. Nopea, nopea ajatus muuten tuosta sun, sun tilanteesta, joka se on tämmöinen quint essential, miten mä, osat, mä En tiedä, uhuh. Tiekyn, mitä tarkoittaa, mutta en tiedä, mikä se on suomeksi. Jep me vaan, aina, meillä aina, aina äärimmäisen metatason peritilanne, <coughs> <coughs> ää, jossa kulminoituu modernin suhdedynamiikan dynamiikan ää, ydin, jossa siis ehkäisy on se, joka laittaa, tämän, laittaa sen sun omien, sun oman pään sisälle sen päätöksen tekemisen. Koska mm. muuten, jos ehkäisy ei olisi, niin teillä olisi tulossa lapsi mm -hmm. ja täysin väärin asia. Ää, is isillä tapahtuu, jos se isä on Ö, niin kuin osana sitä, hmm. eli osana sen lapsen syntymää ja kasvamista, niin tapahtuu ihan yhtä, yhtä suuri muutos aivoissa. ja hmm. Vähän pienempi hormonaalisesti aika ymmärrettävistä syistä, mutta silti yhtä iso muutos aivoissa ja fysiologiassa kuin äidillä, niin se olisi, sun ei olisi tarvinnut miettiä mitään, hmm. vaan tämä sun tyttöystävä olisi tullut raskaaksi, se olisi synnyttänyt sun yhtäkkiä, sulla olisi sun prioriteetit, ne olisi vain muuttunut itsestään. Niin Tämä nykymaailma ja nykysuhdedynamiikka on muuttunut paljon enemmän tällaisen niin kuin yksinön oman ajattelun ja päätän tavallaan alaiseksi. Oli se, piti sitä hyvänä tai mm, huonona, ja huonona asiana. Mm. Niin. Siinä on se hyvä puoli ainakin mun mielestä, että etenkin naisten suhteen ennen tota, – naisten mukaan ottamista esimerkiksi työelämään tai ehkä syö tai mm. äänioikeutta tai ylipäätään mm. naisten mm. oikeuksia, niin naisten sosiaalinen valuutta, josta siksi voi kutsua, kiteytyy aika ison, isosti nimenomaan seksuaalisuuteen ja siihen niin kuin parin valintaan. Miten sä voit olla hyvä partneri miehelle, joka on se, joka oikeasti vie asioita eteenpäin. Ja onhan se niin kuin loppujen lopuksi, jos niin kuin muuta kysyy, mä siinä tilanteessa, että, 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 haluaisit tämän diilin elämää, Se onhan se niin karu juttu. Niin näiden niin kuin Innovaatioiden ja poliittisten tota, edistysten avulla näistä on ikään kuin päässyt maistamaan osaksi tätä niin kuin sosiaalista, tai niin heidän sosiaalinen valuutan spektri on laajentunut ehkä jopa samalle tasolle, ehkä jopa jossain osissa laajemmaksikin nykyään mm. kuin monella miehillä, mm. mikä on tosi hieno asia monella, monella tavalla. Jos mä olisin nainen, mä haluaisin sitä. Mutta tosiaan, se tekee monesta asiasta, jota me ennen ollaan pidetty tärkeinä tai ihan niin kuin yhteiskunnan kannalta, niin niistä tulee vaihtoehtoja muiden joukossa. Ja sitten sä punnitset niiden vaihtoehtojen pros and cons. Ja ne ei aina mene yht, yksi yhteen. Ja niin, sit voi puhua siitä, että onko se hyvä tai huono asia. Mutta ainakin se, mikä on totta, on se, että me ei tule palaamaan mihinkään tulevaisuuteen, ainakaan lähitulevaisuudessa. Me ei, me ei tule siis palaamaan mihinkään menneisyyteen, ainakaan lähitulevaisuudessa, missä me hankkiuduttaisiin eroon näistä asioista, kuten esimerkiksi ehkäisy tai naisten oikeudet. Samalla tavalla kuin tuossa sosiaalisen median kohdalla, niin se on ihan. Yhteiskunnat kyllä voi mennä taaksepäin aika helpostikin. Et en, mä en pidä sitä mahottomana, mä pidän sitä tosi huonona asiana. Mä pidän sitä mahottomana, että mennään ilman mitään teknologista. Tu tuhoa. Hmm. <laughs> niin mennään taaksepäin yhteiskuntana. se on itse asiassa aika normaalia. Että jos me katsotaan vaikkapa mä, mä heräsin tänä aamuna kuunnellen Natsien kirja poltosta. Ja siis sä heräsit sen kuuntelemiseen vai mä heräsin <laughs> ja sitten mä, mä tota, äh, aloin kuunnella sitä Jotkut natsit Ää... poltti perusvantaa. sun perusvantaa. <laughs> perus joo. Missä niin sä asut? Ei, mutta, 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 <laughs> tuota, ähm, se, se, se tilanne, tämä ei ollut mulle ihan, ihan tuttu edes, mutta mut Berliini hmm. oli ollut tämmöinen niin progressiivisuuden kehto. Ja äh, transasiat ja seksuaalinen vapautuminen oli ollut niin kuin, monella tavalla samalla tasolla ja pidemmällä kuin mitä, mitä se tota, nyt lännessä niin on. Weimarissa, Weimar, mm, ja niin Kyllä, kylä, joo. kyllä. Ja, tota, äh, monen, monen jutun kautta, pitkälti myöskin vain tyytymättömyyden kautta, niin syntyi tämmöinen konservatiivimielen maisema, joka sitten suoraan overrideas progressiivisen muutoksen niin sitä alettiin pitää pahana hyvän sijaan. Mm. Joo. On ihan mahdollista Siinä on, joo, muallakin. Kyllä, kyllä. Siis se on totta. Öö, se on totta, että tota, öö, politiikka menee ikään kuin heiluri liikkeelle. Tämä ei ole mikään uusi insight, minkä mä nyt tarjoan teille, mutta siis se, toi on, toi, on, kyllä ihan täysin totta. Enkä mä kategorisesti tietenkään voi kieltää sitä, etteikö me voitaisiin ottaa takaa askeleita, askeleita. mutta se on niin iso osa. Mä en usko, että kukaan niin harva ihminen toivoisi sitä tällä hetkellä, vaikka me voidaan olla samaa mieltä siitä, että sillä ehkä on lieviä ilmiöitä, tai ainakin niin, että me joudutaan ehkä miettimään joitain yhteiskunnan rakenteita vähän uudella tavalla jatkossa. Mutta meillä on muitakin asioita, jotka tulee muuttamaan yhteiskunnan rakenteita tulevaisuudessa, kuten esimerkiksi tekoäly, mä luulen. Niin, tota, mä en usko, että p pillerit on meidän isoin ongelma. Jep, ja varmasti puhutaan, puhutaan myöskin muuta tekoälystä, koska se on tosi kiinnostavaa. Saat sitten tehdä myöskin sarjan, podcast-sarjan Joo, Ylelle kyllä. Just näin. Ja, mutta esimerkiksi tuosta sun Heiluri-liikkeestä vaan vaikka sen, että yhdessä vaiheessa mentiin siihen suuntaan, että jopa niin kun ulkoisen paineen avulla kaikki nuoret miehet on mahdollisimman pehmeitä ja herkkiä ja tällaisia on jopa niin siirtyy enemmän feminiinisiksi ja me ollaan nähty vielä nuoremmissa miestä Andrew Tate vastaiskuaalta siihen, mm -hmm. mikä on niin vaan tosi tosi ajankohtainen esimerkki tuossa, mitä sanoit. Kyllä. Vaikka Andrew Tate onneksi ei ole enää niin ajankohtainen hahmo. Ja tippunut vähän suosiossa. Mutta se, mitä mä olin sanomassa, on se, että tässä vaiheessa, ennen kuin mennään esimerkiksi tekoälyyn tai Gaasaan tai johonkin muuhun kiinnostavaan aiheeseen, niin sä kuitenkin teit sen päätöksen, että sä tulit tänne Suomeen tekemään futukestiä ja meillä on mahdollisuus sua sitä kiittää. <laughs> Me ollaan tänne ihan sua varten hankittu tämmöinen havukello, meidän kuulijat ei ehkä tiedä, mutta me välillä annetaan näitä vierailla lahjoina. Ja sen lisäksi, että me ollaan sun mikkipuomia tässä aina välillä korjeltu, niin me antaa sinulle nyt myöskin havukello lahjaksi. Eli mä voin täältä antaa sen ja se niin, niin mä annan sen. No niin, anna pois. Kiitos ää, oikein paljon. Mä en tiedä, nyt... Mä katon tänne. Hieno. Wow. Havu on Oulainen perheyritys, joka on päättänyt wow asettua tukemaan meidän tota, tämmöistä journalismiprojektia. Tästä tulee huonoin sponsorisegmentti, joka meillä on koskaan ollut. <tos> mun mun <tos> takia siis. Ja, ja ne, ne tota, tekee puusta kelloja kestävästi, vastuullisesti ja, ja niitä löytyy myöskin puisia rusetteja ja puisia korvakoruja. Ja jos haluat tukea tällaista suomalaista perheyritystä ja sitten samalla tukea meidän podcastia ja samalla ehkä koko Suomen podcast-kenttää, niin käytä sama asia. Käytä, <hysiä> <hysiä> <hysi <hysi> <hysi> käytä koodia HK15, niin saat 15 prosenttia alennusta kaikista Havu-tuotteista. Kiitos oikein paljon tästä lahjasta. Tosi hieno. Ja hyvä tietää, että havu ei ole vaan a wooden watch, vaan the wooden <hysi> watch. <hysi> Se on hyvä, katso, kun joku muukin saattaa yrittää. Mä en tiedä, on ehkä jotain yrittäjystä yrittää kopioida tätä havun ideaa, mutta tässä on kuitenkin uuden no, watch. watch. Kiitos tosi paljon Arnia ja yes. Me ollaan miettinyt pitkään, että miten me tavallaan, kun me tehdään toi sama lahjasegmentti melkein jokaisessa jaksossa, aina kun me pystytään se lahja sille vieraalle antamaan, niin miten niistä, miten niistä tavallaan tehdään sellaisia, että se ei ole ihan helvetin uuvuttavaa. Niin nämä yksi tapa on tehdä sitä sit vähän outoa. Outo ja väkinäinen on aina semmoisia meille tuttuja tunnetiloja. Mun mielestä kompuroitte ihan sulavasti tuohon segmenttiin, se meni ihan hyvin. <tos> <tos> Tästä segmentistä eteenpäin, niin kuitenkin, en, puhutaan tekoälystä vielä, mutta ennen, <coughs> ennen sitä, <coughs> en niin mi, miten tavallaan, miten tämä futukästin kasvattaminen on oikein toiminut? Onko se ollut, kuinka paljon se ollut sellaista, että sä vaan oot mennyt niihin suuntiin, mitkä sua kiinnostaa ja sitten asioita on tapahtunut vai kuinka paljon se on ollut sitä, että sä oot istunut jossain siellä vanhempien, vanhempien, kotona miettinyt, että hyvä valinta Isak ja yrittänyt pohtia, jotain, että miten helvetissä me saadaan tämä toimimaan ja suunnitellut tätä kasvua. Joo, alussa tosi tosi organista. Tosi tosi organista, tosi semmoista, että tämä kiinnostaa mua. Tämä on tota, tästä mä haluaisin jutella, tästä mä oon lukenut. Mulla on nokkelia ajatuksia ja kysymyksiä tästä aiheesta, kutsutaan tämä tyyppi vieraaksi. Sitten mitä enemmän tästä on tullut ammattimaisempaa ja mitä enemmän skenessä on teidänlaisia tyyppejä, jotka tulee tänne meidän reviirille tekemään tai omaa podcastia viemään meidän kuuntelijoita, niin, meidän pitää, <laughs> jep, niin pitää miettiä, että et miten parantaa. Ja mun se on, totta, mä vitsailen totta kai, siis musta on ihan hienoa, että tulee hyviä uusia ohjelmia nimenomaan just sen takia, että se tota, pakottaa miettimään uudestaan asioita ja pitäisi katsoa. Ollaanko me pakotettu sut miettimään jotain asiaa uudestaan? Öö, no siis, joo. Kyllä, kyllä, kyllä. Tai siis niin kuin, mä en, niin kuin, mikään semmoinen niin uusi ajatus ei välttämättä lähtenyt öö, nimen, niin kuin, lähtipäs. Itse asiassa teidän niin kuin, se, miten te tuotatte nämä jaksot, teidän tuotanto value, öö, siis tuotantoarvo, tuotanto öö, sinematografia ja kaikki muut. Mm. Tosi, tosi laadukasta. Niin se on saanut miettimään sitä puolta enemmän, niin kuin näin spesifisti. Mutta ylipäätään se, että on enemmän podeja nykyään maailmassa ja Suomessa, niin on saanut miettimään sitä kasvua ehkä vähän strategisemmin. Mutta mun mielestä siinä kasvussa oli se hienoa, että silloin se pysyy ennäs aitona. Ja se aitous on kuitenkin joku, mikä ikinä se onkaan se asia, mikä, mitä me kutsutaan aitoudeksi. Niin mä haluan pitää sen öö, ja... Siksi mä en halua tehdä tästä meidän kasvustrategiasta liian strategista. Mm. Esimerkiksi just sen kautta esimerkiksi, me kutsuttaisiin vaan niitä vieraita, jotka saa eniten tuota kuuntelukertoja, miettimättä yhtään sitä, että miksi ne saa eniten kuuntelukertoja. Koska on olemassa monta semmoista kuoppaa, mitä voi itselleen kaivaa, jos esimerkiksi seuraa tiettyä aihetta, tiettyä näkökulmaa tai jotain vastaavaa. Niin mä haluan pitää sen... Um, Mä kuitenkin on suht aktiivinen kaikissa meidän haastatteluissa, aika keskusteleva. Yritän, niin kuin, en tietenkään ikinä tuo omia näkökulmiaan näin avoimesti. Mä en halua saarata kellekään meidän podcastissa, mutta se tapa, miten mä kriittisesti tarkastelen kaikkia aiheita, joista me puhutaan, on politiikkaa, taloutta, teknologiaa tai mitä tahansa, niin tulee totta kai siitä, että mitä mä oon itse lukenut, mitä mä itse maailmasta ajattelen. Niin, niin ja mä haluaisin, että sekin voisi olla semmoinen, mikä toisi ihmisiä podin luokse, että ne tykkää siitä tavasta, miten minä juuri teen niitä haastatteluita. Ja ehkä jopa, että ne samaistuu johonkin ajattelutapoihin. Mutta myös, että totta kai myös se, että jos joku on eri mieltä kuin minä, tulee sinne, ajattelee, että hei, tämä on ihan kiinnostavaa kuunnella vähän erilaisia mielipiteitä. Sekin olisi tosi hieno juttu. Mutta tosiaan, lyhyt vastaus tuon kysymykseen. on alkanut myöhemmin miettimään asioita vähän strategisemmin. Et, et, koska pitää. Muuten kuolee pois, eikä mm. Ja tota, sehän tuosta tosta, tosta ää, siitä, että sä tuot nämä esille. Tai siinä määrin, mitä se, että se on keskustelu vaati. Mm. vaatii. Niin tuohan on se, mitä tämä kilpailu periaatteessa luo, joka on mm. se, että nämä niinku, haastattelijat ei voi olla äh, botteja, jotka kysyy kysymyspatteristosta hmm. kysymyksiä, koska silloin ne, he olisivat vaihdettavissa ihan kenen tahansa muuhun, niin sitten joku, joka pystyy tehdä enemmän nopeammin, niin voittaa. Kyllä. Ja en nyt mainitse mitään podcastia, niin kuin, jotka teki, tekisi tällaisella tavalla, mutta kyllä niitä on. Eli tässä on vielä tilaa tällä niin kilpailulle, Joo. mikä on tosi, tosi hyvä. Mä ehkä välillä syyllistyn sellaiseen saarnaamiseen, mä <laughs> päästä, siitä, päästä siitä eroon. Mutta ei siitä tarvitse sä et, päästä eroa. Sä oot öö, nuori. Sä, ei siis ole mitään muuta vikaa, sä oot vaan nuori. <laughs> sä et voi muuttaa mitään. Sä oot, toi vähän niin kuin sanoisin, että sä oot ruma ja sitä ei mikään plastiikka, kirurgia korjaa. Et tuossa on sisäinen kauneus esille, niin ehkä joskus paranee. Mutta ei, kyllä mä, mä ymmärrän tuon hyvin. Mm -hmm. Tässä on ehkä se, meillä on ehkä molemmilla vielä semmoista nuoruuden hybristä. ja hybrista meissä, mikä antaa, sino hyviä ja huonoja puolia. Joo, joo. Siis niin kuin, ei tarvitse teeskennellä jotain, mitä ei ole. Totta kai ihmisiä ehkä vähän ärsyttää se välillä, että niin et, et, tai itse asiassa ehkä jotkut saattaa tykkää siitä, että Arni on hyvä, hyviä ajatuksia, Arni on hyvä, kun se alkaa saarnaa vähän ja tuo enemmän esille. Ehkä jotain sitä, sitä, sitä ärsyttää. Mutta ihan sama, jos on se, mitä sun just nyt tekee mieli tehdä, niin kokeile. Mikä siinä? Hybris on välillä ihan, ihan asia. Niin eikä, Sitä ei edes irrotella. Niin, niin pitkään kuin asiat on aitoja, niin. Niin, niin ne ärsyttää tosi paljon vähemmän. Niin epäaitous, ihan sama, mitä sä esität. Eli esimerkiksi tosi nuoris poissa huomaa tosi usein, että tämmönen, se on niin kuin cope-mekanismi esittää, että sä olisit tosi ylimielinen. Mm. Että sä uskoisit tästä sit tosi paljon, mutta ne, ne ei todellakaan uskoa ja se näkyy läpi ja sen takia se on ärsyttävää. Kyllä. Niin, Joo, tuli, tuli vaan mieleen. Joo, Alfred sanoi mun mielestä johtamisesta tosi hyvin sen, että jos kukaan johtamiskonsultti tai professori tai opettaja haluaa kertoa sinulle jonkun yhden tavan, mikä on niin paras tapa motivoida ihmisiä tai johtaa organisaatiota, niin älä kuuntele niitä, mm -hmm. koska tärkein asia johtamisessa ja varmaan myös monissa muussa asiassa samoista syistä on se, että sä oot johdonmukainen. Sä oot johdonmukainen persoona, mikä tarkoittaa ehkä se on synonyymi aitoudelle. Se, että jos sä oot vähän ehkä sisäänpäin kääntyne, kääntyneempi ihminen, niin totta kai sä voit oppia taitoja, joilla sä kommunikoit paremmin. Mutta jos sä alat tuomaan ihan erilaista persoonaa esille, vaan sen takia että sä olet lukenut jostain johtamiskirjasta, että joo joo, ihmistä tykkää energisestä meningistä ja niin kuin lämpimästä sisään ottavasta meningistä. Kaikista tuollaisista tulee olla silleen, että, että kuka tämä tyyppi on? Ja toi myöskin, mitä sanoit siitä esimerkiksi, että sä oot joutunut miettimään, Tuo to on tosi outoa. Me ollaan huomattu, että etenkin yleisöllä ja jostain syystä myös muilla ihmisillä, jotka tekee podcasteja Suomessa, kun me nyt ollaan varmaan melkein jossain yhteydessä melkein kaikkien semmoisten isojen, etenkin tässä yhteiskunta-aiheisten podcastejen tekijöiden kanssa puuttu, niin on semmoinen outo käsitys siitä, että ne on jotenkin se parasosiaalinen suhde, mikä niillä on niiden katsojen kanssa on jotenkin silleen vaatii niiltä jotain, että ne... ne koska, koska, heitä kuunnellaan, niin he ovat niille katsojilleen velkaa jotain. Ja se on niin kuin, jolloin sitten myöskin esimerkiksi puhuu siitä, että me kysyttiin kahdelta muulta podcast hostilta siitä, että jos teitä yhtäkkiä alkaisi kiinnostamaan joku ihan toinen asia kuin tämä tavallaan niissä, missä te menette tällä hetkellä, niin olisitteko te valmiita vaan siirtymään siihen ja tuntuisiko teistä niin kuin tavallaan pahalta teistä, teidän kuuntelijoille? Ja se vastaus silloin oli, että joo, tuntuisi, koska ne on tavallaan tullut mukaan kuuntelemaan tämmöistä sisältöä, mikä on sitten ehkä, me ei ole osattu koskaan ajatella sitä tolla tavalla, vaan meillä on se osio, että me tehdään tätä lähtökohtaisesti vain ja ainoastaan itsemme takia, on pahoillani, ja sitten ne, jotka kiinnostuu siitä, niin painaa, että kuuntelee, ja ne, jotka ei kiinnostu, niin se on melkein paljon nopeampaa painaa, että ei, ei kuuntele tai klikata pois sieltä jaksosta. Ja monetkin me tehtiin me oltiin mukana mikä tämä sit, kun me ajatellaan näin, niin yllättäen mahdollistaa meillä paljon kivoja asioita. Me vaikka oltiin mukana tekemässä Pekka Haaviston niitä TikTok- Pekka Haaviston kampanjaa. Ja sitten me julkaistiin jaksossa, me sanottiin, että hei me ollaan oltu mukana tekemässä Pekka Haaviston kampanjaa ja tässä on muuten podcast Pekka Haaviston kanssa, josta sitten me saatiin sähköposteja ihmisiltä, jotka sille, että te olette tehneet linjan muutoksen teidän ohjelmaamme, konsultoimatta teidän, yleisö, teidän yleisöänne ja Pidän tätä niin kuin epä, epäkunnioittavana tässä pitänyt keskustella yleisön kanssa. Tullaan, mitä helvettiä? Mitä linja mukaan ollut? Mikä, mitä ne? Jep, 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 ja sitten kaikki ne positiiviset kommentit ja hyvät keskustelut, mitä me ollaan näiden muiden ehdokkaiden kanssa käyty, niin samalla tehden pekan kampanjaa, mm -hmm. niin on millään tavalla vaikuttanut siihen, miten me käydään ke niitä keskusteluita. Mm -hmm. Ei millään tavalla. Paitsi mm -hmm. ehkä, että me ollaan paremmin perillä, vaan sen takia, että me mm -hmm. tehdään sitä myöskin työksemme siinä samalla. Veikkaatteko te, että jos te olisitte tehnyt TikTok-kampanjoita jollekin eri ehdokkaalle, niin nämä samat tyypit ei olisi välttämättä näyttänyt teille vihaisia ja. No siis tietenkin varmaan niin nämä samat tyypit ei välttämättä ole, mutta kyllä mä uskon, Et että jotkut olisi. aika moni. Niin niin. Musta tuntuu, että ihmisillä sekä tekijöillä että kuuntelijoilla on sellainen käsitys siitä, että tavallaan koska mä vaikka kuuntelen ja olen ollut vaikka mukana tämän kanavan tai näiden podcastin alusta asti ja mm. kommentoin ja tykän ja jakanut näitä niin mulle muodostuu jonkinnäköinen niin kuin, vipuvoima vaikuttaa siihen sisältöön, Joo. joku oikeus. Vähän niin kuin meille se, mikä ärsyttää on, listassa asioita, jotka välillä ärsyttää, niin äh, ihmiset laittaa niin kuin, ehdotuksia jostain aiheesta, mutta ne ei laita nyt ehdotuksia silleen, että äh, olisi tosi tämä oli hyvä jakso ja olisi tosi kiinnostavaa kuulla tästä aiheesta ja mä veikkaan, että te voisitte tehdä siitä hyvän podcastin. Ei, vaan se miten laittaa on, että lyönpä vetoa, että ette uskalla ottaa tätä aihetta esille. <coughs> <coughs> no, no. Saako se teidän ole silleen, että et otan tai ette ota? No, Ei, se, on. Hei, kun siis se saa meidät ä, ärsyntyneeksi siitä, että kuvittelee, että sillä kommentilla voisi olla jotain vipuvoimaa. Niin, okei, okay, ymmärrän. Mutta vielä tuohon aiempaan, mitä te luulette? Mm. Ähm, ihminen, joka lähettää teille vihaisen mailin siitä, että te olette tehnyt kampanjointiduunia mm. kaavistolle, Tuleeko se semmoisesta niin kuin äm, universaalista periaatteesta, että he ei arvosta sitä, että te olette jollain tavalla kaupallisesti lyöttäytynyt yhteen jonkun tietyn puolueen edustajan kanssa, vai että te olette kaupallisesti yhteen jonkun tietyn puolueen ehdokkaan kanssa? Ää, ei varmasti ole mikään universaali ajatus siitä, että ää, mä luulen, että se on puhdasta poliittista tribalismia. Jota, jota ihminen tuntee silloin, kun hän on pettynyt ää, tollaiseen asetelmaan. That's Eli se, varmasti oltaisiin saatu, niin kuin, jos me oltaisiin tehty vaikka Jussi halla kampanjaa, niin oltaisiin varmaankin saatu samanlaisia viestejä, mutta eri puolelta. Kyllä, juuri näin. Ja samasta syystä. Siitä yeah. syystä, että ihmisellä on tällainen emotionaalinen niin kuin suhde tuohon omaan, omaan poliittiseen näkemykseen. Mm. Mitä... Ehkä me osittain myöskin taistellaan sitä, sitä vastaan tämän koko niin podcastin ajatuksena, no. on se, että me puhutaan tosi erilaisille ihmisille, joista useinkin ollaan tosi eri mieltä. Ja yritetään käydä mahdollisimman reilu, ja yleensä onnistutaan käymään. En mä muista yhtään että epäonnistunutta sellaista, että me oltaisiin epäreilusti käsitelty jotain mm. näkökulmaa. Niin me, jos on, niin, please. Kirjoittakaa kommentteja. Me tykätään me tosi paljon kritiikistä, niin. ei, eikä siinä mitään. Ainoat, mitkä ärsyttää on, jos kuvittelee, että <laughs> voi olla lahjoittajana tai kommentoijana jotain vipuvoimaa sillä, tota, ke, vaikka keitä me otetaan. Se, se, se tuntuu jotenkin typerältä. Ja tämä ei ole myöskään tavallaan mikään sellainen. Mimi, mimi, mimi. puheenvuoro <coughs> vaan. Me usko, niinku, mä en usko, että ne meidän jaksot, joita me tehtäisiin, niin olisi yhtä hyviä, jos me ei tehtäisi niitä tältä, tällä asenteella. Tai jotenkin freesia, koska mä en ikinä voisi kuvitella Hesarin sanovan tilaajilleen, öö. Tai puhuvan ylipäätään asiakkailleen tällä tavalla. Tästä, tästä on jollain tavalla freesia, että kuinka läheinen yhteys ö, nykyaikana monella median kuluttajalla ja median tuottajalla on. Mm. Että voidaan käydä tämmöisiä vähän jopa inhimillisiä keskusteluja siitä, että mihin vedetään rajat ja mihin ei vedetä rajat. Että jos saat joku lehden tilaa ja sinun on selkeämpi semmoinen tässä on yritys ja tässä on asiakassuhde, niin – olisit varmaan tämä sanomassa tosi aspatyyliin, että että arvostamme no, kaikkien palautetta, mm. otamme kaiken huomioon ja teemme parhaamme Jep. teidän mielipiteidenne ö, huomioimiseksi. huomioimiseksi. Kyllä, just näitä tämmöstä. Valitettavasti valintamme ei tällä kertaa kohdistunut sinuun, on se mitä me sanotaan, kun me rekrytään, jota me muuten tehdään, eli jos jotain videoeditoija tai okay, kuvaaja, no. etenkin pääkaupunkiseudulla, niin laittakaa viestiä ja no. tähän, tähän samaan syssyyn, jos joku, jos jollain nyt sähköpostisormi siellä vipattaa, niin me muutenkin halutaan, vaikka tavallaan toisen meidän asenne, niin se on silti tärkeää olla avoimia siitä, mitä me tehdään. Mm. Että kun me muun muassa rahoitetaan tätä podcastia sillä, että meillä on tämmöinen sisällön tuotantotoimisto, joka tekee usein poliittisten tahojen kanssa yhteistyötä, niin me ollaan tehty Kalvi säätiön kanssa yhteistyötä, joka on demarehde ajatuspaja. Ja me tehdään tällä hetkellä eurovaalikampanjan, niin kuin tuotetaan sisältöjä, Atte Harjanteen ja Mario Ohisalon kampanjoihin. Niin tässä nyt tietoa ja me laitetaan sähköpostia auki. Niin ja samasta syystä me kerrottiin se, että me tehdään mm. Pekan, Pekan kampanjaa ihan vaan sen avoimuuden takia, koska se oli se kohta, missä se alkoi vaikuttaa siihen, mitä me tehdään. Ei siihen, mitä me sanotaan, mutta mm. siihen, että meillä oli edes mahdollisuus puhua Pekan kanssa viikko ennen tokaa kierrosta. Jep. Joka oli aika unikki. Mut, mutta nyt kun me ollaan pidetty tällainen pitkä saarna ja monologi, niin mitä sä itse ajattelet sun suhteesta sun yleisöön ja tota, siihen, että millainen vipu, millainen valta niillä on suhun? Hmm. Koska kyllähän se silti, silti sama aika on totta, että niin kuin sanoit, että identifioidut ja sun mm, iso osa sun elämästä tulee siitä, niin jos kaikki, mm. kaikki päättää, että moi moi isak, niin se on Joo. myös moi moi rahat. Ihan turha mun on sanoa, että sillä ei olisi mitään merkitystä. Ja tämä kuulostaa vähän, olisi vähän kuin sama, kun joku julkki sanoo, että, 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 musta tuli onnellinen silloin, kun mä tajusin, että mä en voi kiinnosta, mitä ihmistä ajattelee musta. <hätökseni> Silleen, että <hätökseni> sä oot, kuka sä olet julkisuuden henkilö sen takia, koska sua kiinnostaa tai ihmistä ajattelee susta jotain. Ja, ja, se on ikään kuin osoitus siitä, että itse asiassa se voi jopa olla että niin kuin päinvastoin strategia saada lisää hyväksyntää, että vitsi toi tyyppi ei halua hyväksyntää, se saa sitä nyt. No se menee. Noihin se menee. Joo. Mut joo, että mä en ala niinku, tommosia latteuksia heittämään tässä. Mut ihan kiinnostava kysymys, koska se niinku, dynamiikka on ainakin se, että vaikka mä oon, te ootte teidän nimillä tässä ohjelmassa, mä oon kuitenkin niinku, podcastin nimen takana ikään kuin, mut silti se profiloituu nykyään aika isosti muhun. Et ihmiset tulee kuuntelemaan mun tekemiä haastatteluja ihmisten kanssa. Ja myös sitten some, että kaikki ne, niin kun ne, ne, ne kosketuspinnat, joilla, joita kuuntelijoilla on meihin, nekin on aika suoria, ne on aika välittömiä. Ihmiset lähettää meille suoraan viestejä, jotka tulee mun älypuhelimeen, joka mulla on aina mukana. Mm -hmm. Ne ei tule notifikaatioita, mutta mä näen ne, jos mä avaan ne sivut. Eli siis tosi läheinen ö, kosketuspinta, mikä tekee siitä aika intiimiä siitä suhteesta. Ja mä itse asiassa tiedän tai siis tunnen monia kuuntelijoita someen kautta. Siis että mä, että toi tyyppi laittoi taas viestiä. Mä tiedän, että on toi hyvä tyyppi. Se sanoi viimeksi näin ja näin ja näin. Just näin. Ja se, um, mä oon tosi, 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 avoin kuuntelijapalautteelle. Todella avoin, niin kuin apposen auki kuuntelijapalautteelle. Ja kuuntelijapalautte on tosi usein vaikuttanut siihen, mitä mä, miten mä teen noita haastatteluita, ketä mä kutsun vieraaksi. Ja – millä tavalla mä lähestyn joitain aiheita. Joskus joku lähettää jonkun toisen näkökulman johonkin juttuun, mistä me puhuttiin, tai lähettää toisen vieraan, joka puhuu asiasta eri tavalla, tai kommentoi ylipäätään kommento, positiivista ja negatiivista. Se vaikuttaa tosi, tosi paljon. Ö, mutta mutta mä, en, mä, en halu, mä en haluaisi nähdä sitä minkäännäköisenä vipuna. Mä en ikinä kukaan ei ole ikinä saanut kiristämällä mua muuttaa mitään mielipidettä tai haukkumalla tai nälvimällä tai tai, tai tommosta. Sillä mulla on tullut täys muuri. on, niillä on päinvastoin kivempi nauraa. että välillä mm. mä laitan ryhmä jotain tyhmiä kommentteja, mitä on tullut YouTubeen, ja sitten me kaikki naurataan sille yhdessä. Niin se kuuluukin olla. <tuh> Joo. Et, et, ja sekin on asia, johon ehkä vaan turtunut ne ei edes tunnu niin aidolta aina, vaikka toisaalta vähäskin mä sanoin, että se tuntuu tosi intiimiltä, mutta joku YouTube-kommentti, joka on mm. anonyymi, saattaa tuntua vähän etäiseltä. Niin, siellä, on, siellä on joku Kari, Kori, Keri, 5, 6, 8, 7 sanoi, että isäkka on ruma ja tyhmä, niin... <tosikin> joku kritisoi mun polvia. <tosikin> <tosikin> mulla on <Kriisä> vikana? <tosikin> no siis ne toimii hyvin, mutta ne on niinku tosi <tosikin> iso, tai siis niinku, se on klöntti. <tosikin> Joo, olis... mä vihaan sun polvia kans. Oikeastaan. Aivan hirveä, että isäkin polvet. Niin huomiota. Niin, toisaalta siis... Vähä, ää, pakko, pakko, pakko sanoa, <laughs> Tällaisessa interaktiossa se on tosi helppo semmoinen aitouden lukeminen. meet ihmiset on tietyllä tavalla tehty tosi herkiksillä, mm. mutta se on tekstin, tekstinkin kautta aika helppo nähdä. Mm. Eli usein on ihmisiä, joissa sieltä, tai kommentoijia, joissa sieltä suoraan näkee, että siellä kommentoi niin kuin, omat, omat lähtökohdat on tosi negatiiviset ja huonot niin niin kuin mä en pysty loukkaantumaan siitä. Mä en pysty edes ärsyntymään siitä. Mm. Jep. Me rakastetaan joku... kritiikkiä. Meillä tulee tosi paljon ja on tullut tosi paljon semmoisia kritiikkiä, jotka annetaan arvostavasti hyvin ja jäsennetysti. Jotka me ollaan ja käyttöön. Ja sitten me, me otetaan suoraan niitä käyttöön. Kyllä. Mä tästä tuli, tuli kommentti tässä joku aika sitten. Öm. Isak Raution kaltaisten mulkkujen takia juurikin Helsinki on äärettömän tylsä, teeskentelevä ja hengätön. Eihän ole. <laughs> ei ole. Toin, toin, ei itseasiassa... se ole pelkästään sun takia. Niin, mutta... ei se pelkästään ehkä vähän, <laughs> mutta ei pelkästään <laughs> mun takia. <laughs> uh, hullu valta. Itse vitsi, uh, tämä tuli mulle mieleen aikaisemmin. Uh, mun on pakko kysyttää nyt. Uh, kun Matti kysyi, että mitä sun mielipiteet on muuttunut, mm -hmm. niin mä oon jo huomannut ihan, ihan muutamien vuosien sisällä, kun tiedon määrä on kasvanut tosi paljon. Uh, ja ehkä nyt sopii, sopii tähänkin niin Aasin niin on vaan se, että mitä enemmän, mitä enemmän lukee, mitä enemmän ihan oikeasti, reilusti, aidosti on tekemisissä uudenlaisten ja eriävien näkökulmien kanssa, niin huomaa vaan sen, että on ö, samanaikaisesti tosia esimerkiksi erilaisia persoonallisuuksia, vaan esille tuovia ö, näkökulmia, joita vaan sitten eri ihmiset, erilaiset ihmiset pitää. Ja sitten kun sä ymmärrät ne molemmat, niin sun on ihan mahdotonta olla 100 investoitu investoitu jompaan kumpaan. Tosi ja sä asetut, alat asettua sitten vaan niiden, niiden väliin. Susta tulee niin automaattisesti, kun sä vaan tunnet riittävän paljon erilaisia Deo. ihmisiä, niin et, sä, et sä, sä, tai sit sun pitäisi olla jotenkin aika epäaito ihminen, tai semmoinen joka pystyy sulkemaan mielestään pois kyllä niinku totuuksia. Niin onko sulla käynyt tällaista samaa, että sä vaan päädyt enemmän ja enemmän keskelle tosi monissa aiheissa? Ja mielipiteet, semmoiset kaikki, mulla oli paljon semmoisia typeriä, niin tosi kovia mielipiteitä, mm. mitä tuolla kommentoivalla herralla tai rouvalla oli susta ja Helsingistä. Niin melkein kaikki tällaiset on vaan niin kuin kadonnut kuin tuhka tuuleen. Mm. Joo, siis mä en tiedä, onko se ö, tota, niin yksi, hetkinen, millä tämän kuvailisi? Mä en tiedä, onko se spektri tai se analogia oikein, että musta on tullut enemmän keskustalainen niin poliittisesti. Mä tavallaan ymmärrän, mitä se meinaa. Sä päädyt keskellä, musta on sä pyydät asioiden väliin. Joo, tai, Sitten, tai siis... Sitä, sitä mä enemmän tarkoitan. Kyllä. Ja, mutta mä, mä oon... Mä oon Jokainen ihminen pitää jollain tavalla itteensä elämänsä keskipisteenä. Että me ollaan aina asioiden välissä. Musta tuntuu, mä oon täysin samaa mieltä siitä, että on vaikeampaa olla ehdottomampi asioista. Ja Ö, mä oon niin kuin, Vähemmän ja vähemmän vaikuttunut itsestäni ja omasta niin kuin, kyvystäni ajatella, kun mä tajun, kuinka paljon muitakin tapoja ajatella maailmassa on. Öö, se on kyllä todellakin yksi juttu, mikä on, öö, siis, joo, samaistun täysin. Tämä on, mitä <laughs> öö, mitäkään enemmän tästä voisi sanoa? Öö, siinä on myös se vaikutus, että tavallaan sit jos, sä, jos me vaikka yritetään rakentaa tässä sellaista, jonka avulla me voidaan päästä enemmän, en asioiden keskelle, mutta tavallaan selvitellään, että mitkä on niissä siinä mielipidekentässä ne ä, oikeuttamattoman korkeat tyhmät, mielipide ja oljan niin oijat ja ne sieltä sahata tasaseksi ja oppia enemmän asioista, niin se sekä mahdollistaa sen että ne, jotka kuuntelee niitä. Niillä voi tapahtua samaa. Ja sitten myöskin, jos miettii vaikka niitä vierat, ketä se tuo. Et meillä on ollut y yksi mahdollisuus, mitä tavallaan ei ole yhtään edes tutkittu, tai mistä me ei ole yhtään puhuttu, on se, että tämän tietenkin Ivan Puopola pitää puhua omasta puolestaan, mutta mä jätän esimerkkiä, miten mä oon tämän kokenut, on se, että kun mä katson Ivan Puopolan YouTube-videoita, jossa Ivan Puopola tavallaan, niin kuin hän itse sanoo, niin vouhkaa yksin sille kameralle, niin hänen kaikki mielipiteensä ovat kärkkäämpiä ja ne tulee ehdottomammin esille kuin sitten, kun vaikka Ivan Puopolo tulee meidän podcastiin keskustelemaan. Mm -hmm. Ja me pystytään antamaan siihen, että onko se nyt oikeasti ihan, ihan noin tolleen, niin kuin sä sanot. Mm. Tai entä jos ajattelee mm. asiaa tälleen. Ja sitten samalla tavalla, kyllä mä sanoin, että esimerkiksi oli eilen tai toissapäivänä päivänä äh, Joakkin Vigeliuksen. Meillä oli eka risto Isomään, ja sen jälkeen Joakkin Vigeliuksen kanssa. Podcast, jossa me molemmissa päädyttiin puhumaan kehitysyhteistyöstä. Ja mä sanoisin, että kumpikin oli niin kuin vähän kauempana niissä eri laidoissa ennen kuin se keskustelu alkoi. Ja osittain se on varmaan niin kuin sellaista, joka jää sitten sinne podcastiin, mutta ehkä se, että tavallaan tuonit mielipiteet vähän lähemmäksi, en tiedä, onko jotain keskustaa tai vähän lähemmäksi jotain, niin kuin, mikä on niin kuin moderate suomeksi maltillisempaan suuntaan, niin ehkä osa siitä jää myöskin sen jälkeen, kun se podcast loppuu ja Joo. jatkaa omia teitään. Niin ehkä tässä on myöskin semmoinen mahdollisuus. Kyllä. Siis yksi asia, mitä mä oon huomannut paljon omassa ajattelussa on se, että ja se jotenkin rajoittaa omaa ehdottomuutta myös, on se, että, että ajattelusta on tullut jollain tavalla poikkitieteellisempää että, että, tai poikkiaiheellisempaa, jos noin voi sanoa. Mä mana esimerkin. että jos esimerkiksi me puhutaan jossain vaiheessa tekoälystä esimerkiksi, niin voidaan puhua erilaisista skenaarioista liittyen siihen, että, mikä, että mihin tämä tulevaisuus on menossa, jos meillä tulee seuraavien vuosien aikana tämmöinen niin kuin yleistekoäly, artificial general intelligence, eli siis tämmöinen niin kuin ihmismäinen yleisesti äly, älykäs Tuota, tekoäly, joka sitten kehittyy eksponentiaalisella vauhdilla tämmöiseksi superälykkääksi yleisälyksi. Ja, ja että jos me osataanko me koodata semmoinen, että se vastaa meidän ihmisten tarpeisiin, eikä jollain tavalla – tekoälytä meitä tuhoon. Et, et onks tää, niinku, mit, mitkä nämä skenaariot on, niistä voi mallintaa eri skenaarioita. Tässä on pessimistinen skenaario ja tässä on positiivinen skenaario. Ja aina kun näitä keskusteluja käydään läpi, niin ihmiset keskustelee pelkästään ö, niistä tekoäly vaikutuksista, mutta ei tämä maailma ole mitenkään eristäytynyt kaikista mistä muista asioista, mitkä vaikuttaa meidän yhteiskuntaan. Meillä on niin kun, sisäpoliittisia ongelmia, meillä on ulkopoliittisia ongelmia, meillä on sotilaallisia ongelmia, meillä on taloudellisia ongelmia, meillä on pandemioita, meillä on kaikkea tämmöistä. Meillä on lukuisia, loputon määrä asioita ja muuttuja, jotka vaikuttaa toinen toisiinsa, mutta mut näiden alojen asiantuntijat aika usein, totta kai ihan luonnollisista syistä, puhuu kun ne mallintaa eri skenaarioita tulevaisuudessa, niin mallinnetaan pelkästään sitä oman tieteen skenaarioita. Niin se on yksi asia, minkä mä oon huomannut, että mikä rajoittaa myös ehdottomuutta on se, että mä en ikinä voi tietää, mistä se musta joutsen tulee. tuleeko se, että et, et, tuleeko tekoäly valtaamaan tai miten tekoäly muuttaa meidän yhteiskuntaa. Kysymys on se, että tuleeko tekoäly loppujen lopuksi ylipäätään olemaan se asia, joka lähivuosina muuttaa meidän yhteiskuntaa enemmän kuin mikään muuta. Onko se joku toinen musta joutsen? Tämä saa mut skeptiseksi aika paljon. Ja niille, jotka ei tiedä, mikä musta joutsen on, niin se on uh, human esimerkki, eikö ole? Uh, fuu, eikö se on, mun on Talebin, eikö se ole Talebin? Tai ehkä joku toinen olla, anyway, anyway, jo. Musta joutsen uh, viittaa tällaiseen ilmiöön, jossa ensi ajateltiin, että joutsenet voi olla vain valkoisia, uh, kun, ja ei pidetty edes sitä mitenkään mitenkä mahdollisena, että voisi olla mustia joutsenia. Sitten lopulta, ää, kun maailmaa löydettiin enemmän, niin löydettiin, että on myös mustia joutsenia. Ja viittaus vaan siihen, että me ei, me ei voida tietää, mitä me ei tiedetä, ja tämän takia kannattaa suhtautua yleisesti ottaen siihen sun todellisuuskuvaan aika paljon maltillisemmin, kuin mitä ihmiset yleensä ottaa sen tällaisena juurikin objektiivisena totuutena. Kyllä. Just näin. Tähän kohtaan ehkä voidaan... Vai ka- kato, niin. vaan kelloa? Se oli Taleb. No niin, no. oli to oikeastaan. The theory joo. was developed by Nassim Nicholas Taleb starting in 2001. No niin, joo. Yksi nolla Isak, mutta me tehdään tässä samaa, me tehdään tässä no, samaa, olen, mitä... Mä oon <laughs> googlannut. <laughs> Tarkistatko se uudelleen? Ei, mun, mun pitää tarkistaa, miksi, mistä osasta siinä mä olin väärässä. Mä olen ihan Mutta toisaalta, niin kuin sä sanoit, niin mekin koitetaan sitä, että otetaan välillä myös niitä vieraita, jotka ei tiedäkö tuon niin paljon kuuntelijoita. Nyt mukaan. Se on hyvä, niin kuin minä esimerkiksi. Niin, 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 <tos> <ja> <tos> onko tämä ollut kiinnostavaa tähän asti? On tämä ollut. Meillä, to, me meillä pitää, niin. Kiva. Palaten siihen meidän äskeiseen keskusteluun siitä, että miksi me tehdään näitä. Mm. Tässä vaiheessa, minä vuonna toi oli, koska hiumilla on tämä mustan, mustan niinku joutsenen esimerkki. Joo, se on totta. Niin, Joskus 1600-luvulla. Nii. Niin. <laughs> Eli yksi yksi tavallaan. Mä en edes tiennyt, että siitä on tehty joku teoria. Joo. Mä vaan tiesin, että se on, hän on itse käyttänyt sitä esimerkkinä juurikin tästä, joka sitten myöhemmin laajentuu induktion Kyllä. Jep. Eli me yksi ei yksi. voida... Yksi yksi. <laughs> joo, se on fair enough. Yksi, yksi se, joo, nimenomaan, että me ei voida niin edellisten kokemusten perusteella ö, päätellä, joo. mitä ja niin toinen, teks, sitä seuraava tapahtuma pitää sisällään, koska me ei voida varmuudella tietää. Jep. Niin. Ei ole mitään loogista kausaliteettia näiden asioiden. No. No, itseasiassa... Ennen kuin jatkatte niin. tästä keskustelua, niin yksi yksi. Mä en ollut tässä puolueellinen, niin voin erotuomarina päättää meiltä tähän erätauon. Jotetaan on viisi kaulu. minuuttia ja käytetään meidän vedet ja Joo. käydään vessassa. Samalla on puhuttu tuosta porin, porin muuten Meillä on vähän eri strategia. Joo. Niin se, se, on ainakin yksi, mitä me, mitä me ollaan Matikan kanssa paljon pohdittu ja kipuillaankin osittain. Joo. Hei ja sori keskeytyksestä. Meille ei kukaan kerro kelle tai mistä saa ja ei saa puhua, vaan me uskomme siltojen rakentamiseen antamalla reilu mahdollisuus erilaisille ihmisille ja ajatuksille. Tämä ei tee meistä järin houkuttelevaa tai turvallista yhteistyökumppania, mutta kun joku päättää uskoa meihin, me halutaan, että se luottamus palkitaan. Havu on suomalainen perheyritys, joka myy uusiutuvasta luonnonmateriaalista, eli puusta, tehtyjä Suomessa suunniteltuja tuotteita. Koodilla HK15 saat kaikista havun kelloista, korvakoruista ja ruseteista 15 prosentin alennuksen sekä aina ilmaisen toimituksen ja tuet samalla omaehtoista suomalaista journalismia. Käy tsekkaamassa mallistoa osoitteessa www.havuwatches.com ja hyödynnä 15 prosentin alennus koodilla HK15. Blessing in disguise, mutta nyt kun me jatketaan meidän pidentyvessä tauon jälkeen, niin kukaan ei tiedä, mitä täällä taustalla on tapahtunut. Sieltä tämän katsojille mysteeriksi. Me puhutaan podcastin kaupallistamisesta. Ja se on tietenkin niin kuin aika kaksipiippuinen juttu, että tavallaan kaikki, mitä tähän sisältöön laittaa, joka on jotain muuta kuin sitä ydinsisältöä, oli sitten, niin kuin sä teet, myyt niin kuin brändettyjä jaksoja, että joku tavallaan asiakas saa ostaa niiden jonkun tyypin vieraksi, niin jaksoon meillä on vaikka, Havukellot ja värskapuulot tämmöiset, niin ne on kaikki niin ekstraa siihen itse sisällön päälle jollain tavalla, joka sitten, se on aina niin kuin vähän pain tasapainottelu, koska toisaalta se mitä nämä tekee on myöskin mahdollistaa, voinko puhua vai onko se joku, kaikki on hyvin, niin, se mitä ne myöskin tekee, niin ne mahdollistaa sen kaiken muun sisällön mm -hmm. ja ne mahdollistaa sen sisällön, että vaikka jokainen Hildenkaari-jakso on Spotifyssa ja Apple Podcastissa ja muilla tämmöisiä podcast-alustoilla, niin että siitä ei tarvitse mitään maksaa. Mm -hmm. ei ta sulla ei Spotify Premiumia ei edes tarvi olla, että voi kuunnella podcasteja Spotifyssa ilman mainoksia. Niin kun otti, jos olette Spotifysta, niin käy arvostelemassa Hilden <coughs> Ja Mutta, Futukast. Niin ja, futukast. ja viisi tähteä pakko antaa Futukastille. Kyllä. Hilden saa, saa arvioida itse. <coughs> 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 Mutta niin, niin, miten sä oot lähtenyt lähestymään et, tota ja kaupallistamista. Niin, just. Ähm, no siis aika alussa me mietittiin just, että mitä tästä saa business, miten tämä tiimi, joka laittaa paljon aikaa tähän progikseen, miten me voidaan saada tästä jotain rahaa. Ihan vaan siksi, että siitä, siitä, ajasta, mitä me käytetään siihen, öö, ähm, saisi jotain vastinetta, että se olisi sen arvosta käyttää aikaa siihen. Ähm, ja aika usein, aika nopeasti me päätettiin, että, että no kaupallistetaan se juttu, mitä me loppujen lopuksi oikeasti tehdään, eli ne jaksot. Muille vaihtoehtoehdoille muille ei silloin löytynyt mitään semmoista niinku tosi ö, tukevaa mallia. Et siis se olisi ollut niin pientä, että se olisi ollut lähes yhtä kuin, että me ei olisi edes kaupallistettu sitä. Vähän jotain pikku ekstraa, mutta ei ammatti, ei sellaista niinku ammattimaista kaupallistamista. Mä olin kyllä tosi skeptinen alussa. Ja on tietyllä tavalla edelleen, tämä on tosi varovainen noista asioista. Mä ymmärrän, että siinä on niin monta asiaa, joita pitää tasapainotella. Toinen on se, ehkä sitä voi sanoa journalistiseksi integriteetiksi ja toisaalta sitten se, että miten tämä bisnesmalli saadaan sellaiseksi, että se on, tämä on kestävä proggis nämä niin arkipäivillä. Ja, mutta joo, tosiaan me siis myymään, tai tehdään siis kaupallisia jaksoja, yhteistyöjaksoja yhdessä yritysten, organisaatioiden, järjestöjen, valvonvaa kanssa. Ja alussa se oli totta kai tosi haastavaa. Me ei oikein ollut itsekään tiedetty, että mitä me oikeasti siinä myydään ja mitä näitä tehdään hyvin sekä kiinnostavasti että aidosti, niin kuin me äsken puhuttiin. Ja sitten toisaalta me ei tiedä, firmat oikeastaan myöskään, että mihin ne on hyppäämässä mukaan. Mutta jos mun nyt pitäisi kiteyttää se, että mitä me loppujen lopuksi tehdään siinä, niin me myydään meidän alustaa. Mä pidän tietyn etäisyyden siihen itse tota aiheeseen, niin kuin mä pidän kaikkiin aiheisiin. Että jos firma tulee, haluat ostaa meiltä jakson, ja heillä on aina joku ajatus siitä, että mikä olisi hyvä aihe tähän, niin me pidetään aina semmoinen palaveri, missä me puhutaan siitä. Mä vedän siitä sitten, että okei, kiinnostavia aiheita, kiinnostavia pointteja, kirjoitan aina myös vähän muistiinpanoja, me tekee vähän omaa taustatutkimusta niistä aiheista, ja sitten kirjoitan oman kysymyspatteriston itselleni, jonka mä sitten käytän sinne jaksossa, vähän niin kuin kaikkien muidenkin jaksojen kannalta näin mä teen aina. Ja äh, mun tehtävä, mun vastuulla ei ole se, että äh, vieras esiintyy edukseen. Mun tehtävänä on tehdä mielenkiintoinen futukäsijakso, niin kuin kaikissa muissakin tilanteissa. Ja sitten vieraalle annetaan mahdollisuus tuoda esille sitä äh, keissiä, mikä me ollaan sovittu alun perin. Mutta mä kysyn niitä kysymyksiä, mitä mä pidän mielenkiintoisena sillä samalla reilulla, välillä vaikealla tyylillä, mitä me teen Normi jaksossa myös. Onko teillä ollut... Äh, on äh, Onko on. on niin tasapainottelu, niin minkälaista yhteistyöstä sä oot joutunut kieltäytymään? Öm. meillä oli... Kaikki menee, sä hyväksyt kaiken, U miksi UPM pitää toimia Uruguayssa, online, online Öm. betting, kaikki menee. Tuommoisia meillä ei, me siis jotain metsäjuttuja meillä on kyllä ollut. Ja niissäkin ja. on sitten käsitelty joskus lyhyemmin, mutta siis niissäkin on käsitelty niitä niin NS-hankalampia kysymyksiä. Ja sitten joskus ne vastaukset on semmoisia, että ei ne muokaan niin suoraan vai, vakuuta, eikä kaikkia kuuntelijoitakaan. Öö, mutta tota, mut entä, mitään... entä, online uhkapelaaminen? Sen, kun... Ei, oo, ei ole tullut mitään semmoista. Mutta on hyvä kysymys. meillä on ne, siis... ne öö, Stake.com. En, en, usko, että et otettaisiin. Eikä me muutenkaan, itse meillä oli yksi kerta, oli semmoinen keissi, mä en tiedä onko tämä vielä olemassa. Tämä on niin pitkä aika sitten. Tämä sai meitä ajattelemaan nimenomaan tätä kysymystä, mitä sä just esitit meille. Ja se, oli tätä, ö, meillä tuli, se ei ollut siis Fortumin yhteistyöjakso, mutta siinä oli vieras, joka oli Dunnels Fortumilla. Ja me siis, haluttiin puhua energian tulevaisuudesta, energiaalan tulevaisuudesta. mä ajattelin, että vitsi, me saadaan kaupallinen jakso, jos me saadaan Fortune edustaja ja yksi neste edustaja vitsit, jompikumpi, puhumaan meille siitä, että mikä on energia-alan tulevaisuus. Mä ajattelin, että vitsi, mitä siistiä. Tällainen tyyppi, joka edustaa vähän niin kuin jollain tavalla vanhaa maailmaa, ainakin historiallisesti, aletaan puhua uudistuvasta energiasta näin. Tosi siistiä. Mutta sitten se olikin se oli tullut sinne sillä ajatuksella, että se alkaa puhumaan siitä, että miten he on digitalisoinut omia sisäisiä niin prosessejaan. Ja me ei yhtään koordinoitu sitä. Sitten mä että ei vitsi, että ei me, että, että, se on mitään yhteistä säveltä siitä, että mistä me tullaan puhumaan. Ja toi, sai, toi kyllä herätti meidät moneen semmoisen, siis vähän aikuistui se prosessi sen jälkeen. Mutta tota, Enemmän siis, ö, me saadaan aika usein, kyllä, meillä on ollut semmoisia, siis me ollaan kieltäydytty esimerkiksi tietyistä ehdotuksista. Ja aika useinkin me parannellaan niitä. Tai siis, että et, et, okei, okay, tämä on teidän ehdotus, ja nämä on sitten kysymykset, mitä haluan kysyä tästä aiheesta. Ja mä etin ne itse pihvit. Tosi usein eihän tule millään niin kuin valmiilla tota, rungolla. Joskus vähän valmiimpi, joskus se on vaan pelkkä ajatus. Ja sitten he olettaa, että mä on se, joka niin kuin rakentaa sen rungon sen ympärille. Mulla on, että moni on ehkä ymmärtänyt, että se on se, miten se loppujen toimii. Näin suurin piirtein. Uh, Saitteko sitten mitään selkoa Joo, saatiin. Onko muita podeja, joiden ansaintamalli on, on tollanen? Ruotsissa on yksi. Niin, koska mä, mä en niin kuin tiedä kauheasti muita. Ja kun, meillä, me tultu, niin kuin, kun, me ollaan tultu, vasta vuosi sitten, niin me ollaan, me ollaan saatu seurata ja nähdä me seistään jättiläisten olkopäällä tässä. Ja osittain sunkin. Niin me ollaan hyödytty tosi paljon. Me ollaan tietyllä tavalla, puhutaan kehitysmaiden kohdalla siitä, että ne hyötyy olemassa olevista teknologioista, ne voi sitä kautta kehittyä nopeammin. Tämä meidän nopea kasvu on pitkälti sitä. Ja me ollaan otettu erityisesti esimerkiksi Chris Williamsonin siitä ehkä eniten, eniten mallia tuotannon ja sen kaupallistamisen ja muun näkökulmasta. Niin, mutta sä, sä oot onnistunut, koska kun me ollaan myyty näitä sponsorointeja, niin se on todella yleinen väärinkäsitys, joka tulee ekan 20 sekunnin aikana, kun mä soitan ja ehdotan jollekin meitä kiinnostavalle yhteistyökumppanille. Niin mm -hmm. ne on silleen... Siis oota nyt, mitä te haluatte? Haluatteko te muut niin vieraaksi jaksoon? Ja mä olin silleen, ei! mut <laughs> niin sä oot onnistunut siinä, koska se ei, ei ole mulle edes tullut mieleen. Mm. Se ei ollut alun perin mun idea. Mä mm. olin se, joka oli enemmän varovainen sen ajatuksen mm. suhteen. Mua vähän pelotti se, että mitä tapahtuu tällä sisällölle, jos me tehdään se. Sekä siis se journalistinen integriteetti. Puoli, joka edelleen totta kai me mietin sitä paljon ja puhun nyt siis muiden ammattilaisten kaatosta aiheesta ja yritän vähän pallotella ideoita, että miten me saadaan se kestäväksi, mutta myös, että onko se sisällöllisesti kiinnostavaa, että onko se semmoisia jaksoja, mitä ihmiset jaksaa kuunnella. Mm. Ja olla ei välttämättä samassa määrin, etenkin jos se on enemmän niche semmoinen aihe, sanotaan meillä oli julkisista hankinnoista esimerkiksi tuotantokausi, niin ei välttämättä kaikki kiinnostanut in kaupunginjohtajan kertomus siitä, että miten IIN-kaupunki on niin kuin, organisoinut niiden julkiset hankinnat. Vaikka mä itse olin niin kuin, paneutunut siihen aiheeseen ja oli mun kiinnostava keskustelu, niin se ei lähtökohtaisesti otsikkotasolla välttämättä samalla tavalla kutsu ihmisiä luokseen kuin hmm. Pekka Toveri-Ukrainan sodan tilannekatsaus. Ja Me tehtiin kyllä tuosta kuuntelijakyselyä ja enemmistö kyllä meidän kuuntelijoista pitää, ainakin suurinta osaa meidän kaupallisista jaksoista, niin kuin lähes yhtä kiinnostavina öö, – tai ei ainakaan merkittävästi öö, tylsempinä tai mitä ikinä adjektiivi haluaa käyttääkään. Toisaalta suurin osa kuuntelijoista ei varmaan myöskään, vaan koska ne aiheet on työsimpi, niin ne ei klikkaa Kuuntele niihin. niitä, just näin, joo. Mutta ne saa siis tarpeeksi paljon kuuntelijoita, että se on sen arvosta tehdä joo. niitä sekä tilaajalle. Mutta siis, nämä on joo, tosi hyviä kysymyksiä. Mä en tiedä, kuinka paljon ihmisiä kiinnostaa tämä pohdinta, mutta mut mä äh, mietin näitä tosi paljon niitä. Ja on miettinyt vitsi, mä en kyllä tiedä, kuinka monta tuntia mä oon käyttänyt näiden asioiden miettimiseen, koska se on tosi tärkeää totta kai. Ideaalimaailmassahan ei olisi mitään tämmöistä. Me tehtäisiin vaan ja ainoastaan joka päivä sitä, mitä me itse pidetään täysin organisesti kiinnostavina. Meitä ei edes kiinnostaisi se, että mitä yleisö ajattelee, vaan me haluttaisiin vaan jutella ihmisille, joita, me haluttaisiin jutella. Jakaan sitä. Mä luulen, että ihmisiä kiinnostaa siinä määrin, että kun on vaikka Chris Williamsonin Q&A-videoita mm -hmm. katsonut, niin aika paljon kysytään siitä, että vaikka miksi on mainoksia, miksi on vaikka just ton verran mainoksia, johon se juuri ehkä tyli viikko sitten tulleessa niin vähän räjähtää, räjähtää tota vihast siinä, että ne käyttää 30 tonnia per jakso siihen, että ne pystyy tuottaa sen. Ja sitten se, että siellä on vähän niin kolme minuuttia mainoksia kahden ja puolen tunnin jaksossa, niin siis sä et, niin kuin, ei ole mitään oikeutta valittaa siitä. Kyllä. Ja mä mm. itse asiassa tosi moni mehän maailma, maailmassa on niin paljon mainontaa ympäriinsä. Ja tämä ei ole nyt mikään semmoinen whataboutismi, että kattokaa noita muita, ja, jotka tietää. Mutta vaan niin kuin, että et mä myös, mun mielestä se on, se on ihan hyvä malli tehdä pr -ää. Ja sitähän se on, kun firma ostaa meiltä brand hmm. content jakson. Eihän sitä niinku oikein voi muuksi sanoa. Sitähän se on. Ja sitten meidän tehtävä on tehdä sitten mahdollisimman öö, no, aitoa tai hyvää sisältöä öö, tai rehellistä tai whatever meidän näköistä, niin jos ähm, yritys tekee viestintää ja jos meidän kuuluu tehdä PR, niin tämä formaatti antaa siihen mun mielestä aika hyvät edellytykset tehdä suht aidosti, koska tämä formaatti ikään kuin luonnollisesti ajaa sellaiseen, että me keskustellaan vaan tässä puolitoista tuntia, tätä ei ole koordinoitu millään tavalla. Mä kysyn kysymyksiä, joita vieras ei välttämättä aina edes tiedä etukäteen, että siis äh, – spontaaneja vastauksia, joskus jopa haastavista vaikeista aiheista, niin ei ole mun vastuulla pitää huolta siitä, että he vastaa niin hyvin. Mun pitää vaan kysyä kysymyksiä ja olla sen ohjelman juontaja. Ja sitten joskus hei, ei välttämättä esinyt edukseen, okei, okay, se oli, antti teille mahdollisuus, joskus taas päinvastoin tosi skarppityyppi ja osaa, osoittaa kuuntelijoille, sen, että hei tässä firmassa on duunissa asiantuntijoita, jotka osaa ajatella tätä asiaa laajemmin ja kommunikoida siitä ihmisille, joita ei välttämättä kiinnosta suoraan vaan sen firman toiminta, vaan se toimintaympäristö, missä se firma on. Kyllä. Ja sä äsken toit esille se ajatukse, että sä et tiedä kuinka moni ihmisiä nämä tällaiset pohdinnat kiinnostaa, mutta Meitä kiinnostaa, niin kiitos ja ole hyvä. Myöskin näitä jaksoja, niin kuin me ollaan tässä monta kertaa omaa niin oma torvaamme tuutettu näistä asioista, mutta niin kuin tämäkin segmentti on tällä hetkellä ja nämä kysymykset on meille kahdelle ja sitten niille, jos siellä on kaksi ihmistä, jota kiinnostaa tai yksi ihminen, jota kiinnostaa oman podcastin aloittaminen, niin silloin nämä onkin yhtäkkiä kiinnostavin aihe melkein mistä kaksi semmoista tahoa, jotka on taas Tekeistä. kerran, Slap on the tehnyt ihan ok menestyneen podcastin niin keskustelua siitä, että miten sen saa rullaamaan. Mm. Ja Meillä nyt on kanssa abit, jotta tästä aika paljon isompikin ja niin kuin Suomeakin suurempi asia, niin vinkkinä mo monet muutkin voisi tästä kiinnostua tässä on aika paljon mahdollisuuksia. Joo. Mutta täällä samalla linjalla mä en tiedä kuinka paljon sä haluat puhua tästä, mutta aihe, joka meitä kiinnostaa, liittyy kaupallistamiseen ja varmasti kiinnostaa kaikkia muita, jotka ehkä haluaisi sitä miettiä, on että minkä verran futukästillä sitten pystyy tekemään rahaa? Minkä verran podcasti voi tienata? No me myytiin meidän podi itse asiassa tässä jossain vaiheessa. Ja sitä mä en saa kertoa, koska meillä on NDA ja. Yeah. siitä itse sopparista. Että mä en saa kertoa mitään summia. Mutta öö, hmm. ennen sitä sillä tahdilla, millä me kaupallistettiin sitä, olettaen, että siinä on kaksi tyyppiä mukana – niin sillä pystyy elämään ihan hyvin. Tälleen niin kuin mies. Joo. Ihan siis, joo, kyllä, pääkaupunkiseudulla. Ja totta kai sitten, sä, um, sit, on mä... mahdollista podcastilla, jota sä et myy pois, niin Suomessa tehdä podcasti, kaupallistaa siitä ja vaihtaa sillä vaikka 30 tonnia kuukaudessa. 30 tonnia kuukaudessa. Niin. Pelkällä podcastilla. Podcastilla ja sitten... Joka on kaupallistettu. On... Koska ei, että se pelkillä olla YouTube Sulla pitäisi ei. olla miljoonia näitä Mä meinaan enemmän sitä, että olisiko siinä sitten niinku somea mukana, somen kaupallistamista, ö, henkilöbrändien kaupallistamista. Sanotaan, että jo joo, merchia. Sit varmasti ehkä voisi olla, mutta se on sitten iso. Mut ja kyllä tommosii... kovin pitkään, koska nämä someyhteistyöt on todella huono idea, mm. melkein kaikki ne, mitä niitä tehdään. Eli nämä firmat oikeasti häviää rahaa, eikä ne saa sitä näkyvyyttä, mistä, mistä ne mukamas maksaa, mm. melkein minkään näiden influenceryhteistöiden kanssa, mitä ne näitä on tutkinut. Niin sillä tuolla on parasta ennen päivä, ja se parasta ennen päivä on aika lähellä. Okei, okay, niin se veikkaat, että tämä influenceri juttu on kupla ja on puhkeamassa. Se, se tapa, millä se kaupallista on tällä hetkellä, niin ehdottomasti, okay. koska ää, no. se, mitä ne tekee, on, ne tekee sama juttu, mitä sä teet, ilman, että ne käy sitä keskustelua. Ne tekee branded contentia niin, että ne ei ole mitenkään, missään, missään määrin missään aidossa tai jotenkin uutta Joo. tuovassa ää, interaktiossa sen, sen niin kuin brändin tai sen tuotteen kanssa. Sulla on influenssereita, niin, tällaisessa markkinoinnissa, niin sulla on kaksi ryhmää influenssereita, jotka on ne, joille maksetaan – ihan helvetisesti vähemmän kuin mikä niiden arvo on ja ole maksetaan ihan helvetisti enemmän, mm. mikä niiden arvo on. Ja kun nyt summat toimii, mitä summat toimii, niin enemmän rahaa menee niihin, joille maksetaan ihan helvetisti enemmän, mikä niiden arvo on. Ja tämä raha on se markkinoiden näkökulmasta tuhlattua rahaa. Jep. Siihen mm. vaan ei ole vielä herätty. Ja ja Jussi Paljastamatta tota, niin hirveästi enempää, niin esimerkiksi tämä meidän Havukello-yhteistyö ja sitten toivottavasti tulevaisuudessa myös varskan kanssa. Ehkä siinä on se aitous, että me Tosiaan, varska-joti monta vuotta ja havusta tykätään tosi paljon ja pidetään näitä kelloja muutenkin, niin se on maksanut itsensä takaisin se yhteistyö jo pelkissä myynneissä. Hmm. Eli niitä kelloja on ostettu, ihmiset on käyttänyt sitä meidän koodia niin, että, että ne on tehnyt, se toi pieni perheyritys on tehnyt voittoa sillä. Niin se on sille aika hieno juttu, kun hienoa. se ei ollut edes se, millä me yritettiin sitä myydä niille, koska me ymmärretään tämä. Game, ja jos on vaikka, ne noin kolme vuotta meidän kanssa yhteistyössä, niin ne hyödyt voi olla paljon isommat kuin miltä se vaikuttaa suorassa liikevaihdossa. Hmm. Niin se, se, on, se on tuntunut hienoa, että me ollaan oikeasti niin kuin voinut tehdä tämmöinen onnistunut influencer, tai <laughs> <laughs> tämmöinen brand, branded yhteistyö, jossa tapahtuu jotain, koska melkein kaikki esimerkit, mitä nyt on yrittänyt löytää, niin lähtökohtaisesti epäonnistuu. Mikä sitten teidän mielestä on se, yliarvostettu influencer-markkinointitapa ja se aliarvostettu influencer-markkinointitapa missään markkinat Joo. ei kohtaa tällä hetkellä. Mm. Ei, ei, ei aliarvostettu, mutta tavallaan, eli eka niistä, joille ei makseta tarpeeksi, on tämä tavallaan, eli influencereita, jotka on just onnistunut luomaan jonkinnäköistä tavoittavuutta, löytää ihmisiä, herättää huomiota, mutta ei ymmärrä yhtään, miten asioita kuuluu hinnoitella. Eli on valmiita tekemään vaikka jotain useita somepostauksia jostain tuotteesta sadoille tuhansille ihmisille, joilla muutamilla satasilla. Nämä on ne, joita tavallaan tällä hetkellä kustetetaan ja tai no kustetetaan ja kustetetaan, mutta niin kuin ihmisiä, jotka tarjoaa arvoa, mutta ei ymmärrä sen arvon hintaa tällä hetkellä. Ja sen takia hinnat tulee liian matalaksi. Niin kuin mekin ollaan, me ollaan aloittelevia yrittäjä yhä. Me jatkuvasti kompastuillaan siihen, että me tulee jonkinnäköinen huijarisyndrooma ja hinnatellaan asiat liian matalaksi. Se on se, mitä jokainen aloitteleva yrittäjä melkein jossain vaiheessa ja useinkin tekee. Toinen osuus on nämä tavallaan vakiintuneet influencerit. Ja mä oon tosi pahoillani ka kaikkien kenen muuroihin mä tässä jotenkin yritetään kusta, mutta nämä vakiintuneet influencerit, joiden ä, yhteistyöt menee tällaisten agencyjen ja markkinoiden kautta, jolloin se kaava yleensä on se, että on jokin toimia toimija haluaa viestin eteenpäin, toimija menee viestintä- tai markkinointitoimistolle, viestintä- antaa jonkinnäköisen idean siihen, että tähän joku influencer, tähän tähän vaikuttaa yhteistyökomponentti, äh, maksetaan vaikuttajille, maksetaan toimistolle, ne saa sen pyörimään ja sitten ne tulokset yksinkertaisesti ei vastaa siihen rahaa, mitä sitten on maksettu, eikä mm. niitä tuloksia myöskään seurata millään tavalla. Jos sä teet vaikka yhteistyön jonkun tyypin kanssa, jolla on 100 000 tilaajaa YouTubessa. Ja sitten se video saa ää, 10 000 näyttökertaa tai 20 000 näyttökertaa. Niin, ja se mainos on jossain siellä keski, keskipaikkeella. Niin sitten se, miten nämä markkinointitoimistot ilmoittaa sen, on, että mm. tätä tuotta markkinointiin 20 000 ihmiselle. Vaikka kaikki tietää sen, että jos se mainos on siellä videon keskellä, niin siinä vaiheessa ehkä 30-40 prosenttia ihmiset, jotka on alkanut katsoa sitä videota, katsoa sitä yhä. Tuon jotka niin kuin, Tietenkin tämä on pahempi ongelma vaikka kolmannella sektorilla, koska siellä ei ole niin selkeästi että pitää päästä johonkin myyntitavoitteisiin. Mutta tämmöistä niin kuin iso, isot toimistot, jotka elää menneisyydessä, mm. isoja asiakkaita, jotka elää myöskin menneisyydessä. Tämä on se, me ollaan tehty töitä tällä alalla mm. aika pitkään, niin tämä on meidän niin kuin oma insight siihen tietty. Ei ole mikään sana, ei ole laki, mutta tämä on meidän näkemys. Toinen, toinen haaste on, että tässä on samanaikaisesti käynyt niin, että normaali konventionaalinen mainonta on muuttunut mm. hankalammaksi. Mm. Eli sä et saa myöskään niitä samoja tuloksia mainonnalla. Niin. Eli joka on sit pakottanut siihen, että okei, me, meidän niin pitäisi saada tälle näkyvyyttä, mikä olisi nykyäissä tapa, millä sitä saadaan. Ja niin kaikille tulee mieleen influencerit. Kyllä. Se ainoa, ainoa haaste on tuossa just se, että se mennä pahimillaan viestintätoimiston äh, niin manageroinnin. Ka, niin kuin kahden toimiston läpi ennen kuin se saavuttaa sen influencerin, mm. jolla on myöskin tämmöinen rikkinäinen puhelin, että siellä influencerilla on joku briefi ja se briefi on niin kuin hyvinkin könkänen yeah. Ja sitten ne vaan tekee sen ja sitten ne vaan saa sen rahan ja that's it. se. Mm. Niin se on se, on se, se, on se hankala. Ja tuohon pitäisi ke keksiä joku uusi malli, jossa olisi yhtä suuri insentiivi kuin sulla tai jos me tehtäisiin jotain jaksoja. Kun tämä on meidän, nimet, meidän nimet on tämä podi. Niin meillä olisi tosi paljon menetettävää sillä, että me hoidetaan joku jakso tosi huonosti. Se on tosi tylsä, se on ihan, ihan surkea. Mm. Niin me yritettäisiin aina ihan parhaammin, jos me tehtäisiin sellaista. Joo. Ni, niin tuommoinen tota, samantyyppinen pitäisi jotenkin pystyä luomaan laajem, laajemmin tälle kentälle. Kyllä. Näin sama, tai siis kiinnostavaa kuulla, mulla ei ole mitään fiksua sanottavaa tähän, mutta oli tosi kiinnostavaa kuulla. Mä en siis kauheasti tiedä mm. näistä asioista nimenomaan. Mä voin kuvitella kyllä, että et, et, et on samalla tavalla fragmentoitunut kuin media game ihan samoista syistä. Niin on ehkä just nimenomaan helpompi löytää ne paikat, missä on, missä löytää sen aidon click-through ratein. Kaikki nämä kopeit, mitä nykyään käytetään, on sitten niinku engagement tai click-through rate tai kaikki nämä muut, niin ei nekään suoraan mittaa sitä oletettavasti, että kuinka moni ihminen, kuinka monelle se mainonta oikeasti tehoaa. Mm. Sen takia nuo noin ja muut on oikeasti aika, hy aika hyviä. Vaik niin se voi mitata. Se, niin, niin, koska se on suoraan se, että kuinka monta noita kelloa on ostettu tämän yhteistyön takia. Niin se on, vaikka vaik se, se määrä ihmisistä, jotka tykkää vaikka tuosta brändistä nyt enemmän, niin on varmasti niin kymmenenkertainen siihen, kun niihin, jotka on tehnyt niin kuin ostopäätöksen, joka sit, vaikka kellolle, joka ei ole mikään superhalpa juttu, eikä ihmiset yleensä osta kymmentä kelloa, mm. niin, niin ja ostaa tosi harvoina aikoina, tiedät, niin kuin vuodesta, niin se isänpäivät ei ole ollut ja joulut ja Kyllä. Mutta joo, mä en muista, mihin mä olin, mä olin menossa, Mut menossa. Mä olin menossa no. siihen, että tästä hypäten kyytiin niin siihen, että mä ihan aidon oikeasti uskon, että nykyaikana yhä useampi mainostoimisto alkaa kompuroimaan siihen, että ne elää, elää historiassa. Ja yhä harvempi mainostoimisto yrittää aidosti, mä niin en tiedä miten tavalla auttaa, mutta aidosti saada niin kuin, mennä ne tulokset sille asiakkaalle etunenässä. Ja yhä useampi mainostoimisto yrittää vain korottaa niitä niiden preemiumeja ja sitä määrää rahaa, minkä ne voi taskuttaa. Joka on siis, te yritys, Mekin ollaan yritys. Se on ihan fine, se on ihan fine yrittää tienaa mahdollisimman paljon rahaa, mutta kun se kenttä on mennyt siihen, että se on tosi normaalia, että asiakas pysyy mainostoimistolla tosi lyhyen ajan, niin se ajatus on siinä, että okei okay, nämä luultavasti on meillä vaan kolme kuukautta muutenkin, niin miten me saataisiin niistä mahdollisimman paljon rahaa siinä ajassa, hmm. joka sitten johtaa siihen, että ne on teillä vaan sen kolme kuukautta. Hmm. Niin tai että, tai että käytetään sitä oikeutuksen, että koska asiakas ei tiedä, mikä toimii, niin me annetaan niille nyt, mitä ne haluaa. Me tiedetään, että se ei toimi, mutta me annettiin niille, mitä ne haluaa. ei me olla kusetettu. Ja hmm. tämä on semmoinen, minkäkaan me ollaan kipuutu tosi paljon, varsinkin kun ollaan tehty vähän tuollaisten pölysten toimijoiden kanssa yhteistyötä. Niin se on, se on tosi haastava, haastava juttu, eikä tähän ole mitään selkeitä vastauksia. Mutta jos tulee semmoisia toimijoita, jotka menee ne tulokset edellä, niin ne tulee mennä kaikista ohi tosi nopeasti. Niin kyllä. Et va et vaikka se olisi toimija, joka tarjoaisi, mitä firmat oikeasti tarvitsee, niin koska asiat muuttuu niin nopeasti, ihmiset eivät välttämättä pysy asioiden perässä, niin se mitä he haluavat ja se mitä he tarvitsevat on jollain tavalla epäsynkassa edelleen. Just näin. Sen takia sun pitääkin tarjota sitä sillä tavalla, että te, to te toivotte enemmän myyntiä. Tässä on mm. se, miten te saisitte sitä. Tämä on ehkä uusi idea, mutta ö, mm. me vaikka ollaan valmiita sitomaan tämä hinta siihen tulokseen. Sitten tämä on niin kuin, aika hemmetin simppeli juttu sille yritykselle. Kyllä. Mutta tämä on, tämä on ehkä semmoinen, mitä me tullaan näkemään enemmän tulevaisuudessa, mutta se, tämä peli ei niin kuin, toimi yhtään tolleen tällä hetkellä. Joo. Tämän keskustelun voi ehkä päättää siihen, että ne ikävä ja kärjistetty tapa puhua tuosta on se, että tällä hetkellä ne kolmekymppiset, <laughs> jotka on siellä mainostoimistoissa mm. somemanagereina, on semmoisia, jotka on 20 kaksikymppisinä tullut tosi tunnetuiksi vaikka Facebookissa tai Instagramissa. Ja sen sijaan, että ne olisi jatkanut sitä vaikuttajauraa. Ne ei ole niin kuin menestynyt sillä vaikuttajauralla, koska se mietit, että no, nämä toimistot on täynnä semmoisia entisiä vaikuttajia, joilla on yhä joku 12 000 13 000 Instagram-seuraajaa. Jos niillä olisi ollut se valinta jatkaa sitä vaikuttaja ns. lifestylea ja olla tekemättä töitä, niin ne varmaan tekisi sitä mieluummin kuin olisi päivätöissä mutta ne on niitä epäonnistuneita vaikuttajia, tosi monet, jotka tällä hetkellä sitten pyörittää näitä vaikuttajakampanjoita muille asiakkaille, mm. joka sille ei, ei tarvi olla ehkä tämän huoneen fiksuin tyyppi ymmärtääkseen, että miksi toi ei välttämättä toimi. Mm. Interesting. Joo, tämä on meidän oma, omaa ränttäämistä meille läheisestä kentästä. Jop. Mä haluaisin puhua viimeisenä aiheena Näihin jaksoihin mutta tulee timestampit, niin ihmiset voi sitten katsoa, että okei, nyt nämä tyypit puhuu markkinointitoimistoista 20 minuuttia ja mä skippaan sen ohi. Mutta nyt timestampissa lukee, että tekoäly, niin sä oot tehnyt muun muassa Ylelle tällaisen podcast-audiosarjan tekoälystä. Mi mi millaisena sä näet tekoälyn tulevaisuuden ja käytät sä jollain tavalla sun päivittäisessä elämässä niin kun tarkoituksella tekoälyä johonkin, että sä opiskelet sitä enemmän ja olisit jotenkin, olis jotenkin siinä aallonharjalla sen hyödyntämisessä. Joo, kun tekoälystä puhutaan, niin, niin mä en tiedä, voisiko ne jakaa kahteen kategoriaan. On tämä niin lähitulevaisuus tai nykyisyys, jossa me ikään kuin nykyään eletään, ja sitten on se ehkä ö, skifimpi, filosofisempi puoli, joka on tämä kaukainen tulevaisuus, missä puhutaan ö, yleis, yleisfiksusta tekoälystä tai superälykkästä tekoälystä ja miten se tulee muuttamaan kaikkia meidän yhteiskunnan rakenteita. Ja tällä hetkellä se vaikuttaa siltä, että nämä kaksi. Maailma on, on lähentyvässä eksponentiaalista vauhtia. Me ei, on vaikea arvioida, ennakoida mitään asiaa, mikä ei ole vielä tapahtunut, mutta tämä kuulostaa vähän latteudelta, mutta tuntuu koko ajan siltä, että kaikki ennustukset, mitä ihmisellä on ollut siitä neura, seuraavasta isosta Ähm, läpimurrosta tulevaan lähemmäksi ja lähemmäs koko ajan. Ihmiset on ollut, monet ihmiset on ollut myöhässä niiden mm. ennustusten kanssa niiden ennustusten suhteen. Ähm, Mä käytän kyllä to, siis tosi paljon ö, tekoälyä omassa duunissa, siis nimenomaan näitä tota, large language model, GPT-juttuja, en kauheasti mitään text -to picture tai text video tai text-to-audio juttuja vielä, eikä mun mielestä tällä hetkellä olekaan oikeastaan onko mitään hyviä text-to-audio-softia, oh. on jotain hyviä. Niitä tulee ja ne on joka päivä parempi. Joka päivä parempi, siis joo, ja musta tuntuu, että nythän OpenAI on kanssa yksi, joka, josta on joku Musta beta versiota ei julkaistu jollekin ihmiselle kokeiltavaksi, mutta sitä ei ole vielä mun mielestä tullut julki. Nyt hän julkisti sen Soran, joka on kanssa ihan uskomaton. Öm. Siitä on siis ihan loputtomasti, loputtomasti asioita, mistä voisi Anna puhua joku konkreettinen esimerkki, jolla sä käytät tekoälyä. Öö, duunissa. Öö, sparratakseni ajatuksia. Öö, joskus ihan siis, ots, mä oon tosi huono otsikoiden kanssa, niin mä alan nyt käyttää sitä, öö, tota semmoisessa sparrauksessa. Että Sä laitat silleen, että teet niin kuin Hildeen Kaira otsikko tästä. tässä on täyste, lista Musta Hildeen parempi. Kaira podcastin otsikoista <hämmin> <Nyt>. tällä tyylillä. <hämmin> Jep. Ei, mut meidän jaksokuvaus, heitä on <hämmin> muutama esimerkki tällä formaatilla. <hämmin> ja sitten tota, jo välillä jopa kysymys runkoajatuksia, että hei, että tämmönen vieras tämmönen ajatus, että mitä sä voisit kysyä siltä, no, no mä oon edelleen parempi onneksi kuin tekoäly tekemään niitä runkoja itse, mutta se antaa mulle välillä hyviä ideoita siitä, että aha, niin, tota, tota mä en ollut miettinyt, siinä se on tosi hyvä, ähm, mutta kaikki on tämmöistä niin kuin, äh, mitä joku voisi sanoa tukiälyksi, semmoista tukiälytoimintaa, äh, siihen se niin kuin, siihen se mun tekoälyn käyttö enimmäkseen kytkeytyy. Mutta tekoälyä voidaan käyttää vaikka missä. Siis lääkärit tulee käyttämään tekoäly tulevaisuudessa siihen, että se auttaa niitä diagnosoimaan potilaita. Vielä tekoäly ei voi tehdä mitään tai me ei varmaan anneta etenkään reguloiduissa aloissa. Me ei antaa tekoälyn tehdä mitään päätöksiä. Ja itse asiassa joku voisi sanoa, että puu, ihmiset puhuu siitä, että mitä duuneja tekoäly tuo aikoo, aikoo tulevaisuudessa viedä. Minusta Osborne, oliko se Osborne ja Carl Frey, joka, Michael Osborne ja Carl Frey teki 2013 tunnetun, tunnetun tutkimuksen. Vuonna 2013, miettikää, se on aika pitkä aika sitten jo tutkimuksen, joka aloitti ainakin tämän modernin keskustelun siitä, että kuinka paljon moderni tekoälyautomatisaatio tulee viemään duuneja. Minusta oli 47 prosenttia tulee olemaan niin suoraan ähm jollain osittain tai kokonaan korvattavissa duuneista siihen aikaan, mutta he arvioivat esimerkiksi, että taiteilijat, taiteilijoilla on noin neljän prosentin mahdollisuus tulla tekoälyn korva korvaaviksi, mutta sehän ei ollenkaan pidä paikkaansa nykyään, nykyään se on melkein vastoin. Niin yksi ala, ehkä, tai alat tulevaisuudessa, jotka saattaa olla enemmän turvassa kuin muut, on nimenomaan ne, joita me ihmiset ollaan reguloitu. Hmm. Et sä et saa olla lääkäri, ellei sulla ole valviran lupaa toimia lääkärinä. Ja se, että mitä sä saat tekoälyn läpäsemään valviran testit, se saattaa olla yksi semmoinen gatekeeper, gatekeeper. Mutta jos sulla on sitten tämmöisiä niin avoimia ikään kuin avoimia ammattinimikkeitä, kuten esimerkiksi toimittaja, taiteilija, kaikki luovat alat, enemmän tai vähemmän, niin semmoisia, mihin voi kukataansa hypätä markkinoilla ja disruptoida heti, niin se vaikuttaa aika riskialttilta nyt mitä enemmän tekoälystä tulee, yleisälykkäämpi koko ajan ja oppii näkemään, kuulemaan, puhumaan, ajattelemaan, ehkä jopa joskus koskemaan, liikuttamaan asioita, niin sitä enemmän tuommoiset alat on korvattavissa tai ainakin jollain tavalla automatisoitavissa. Uskotko sä, kun puhutaan tekoälyn kehityksestä, yhtä tämmöisen benchmarkkina aina heitellään sitä, että tuleeko olemaan yhden ihmisen miljardin liikevaihdon yrityksiä? Joo, Sam Altman heitti tämän tota, esimerkin siinä yhdessä haastattelussa. Olikohan se, sen Time Person of the Year haastattelussa, ei muistaakseni siinä vai jossain muussa. Ö, joo, että meillä tulee varmaan niinku seuraavana vuosina olemaan eka unikorni, jossa on founderi ja co-founderi tai ehkä jopa pelkkä founderi ja sitten loput hoitaa tekoäly. Todennäköisesti. Monet taloustieteilijät, esimerkiksi myös tässä sarjassa Joakkin Toog, joka on, tutaj, nyt asuu Tukholmassa, tekee siellä tutkimusta, on myös hankkeenilla tutkijana, toistaa samaa, mitä moni muu taloustieteilijä sanoo, että meillä on aikaisemminkin ollut tämmöisiä vallankumouksia, jotka on disruptoinut osan työvoimasta. Ja, ja aina on, ihminen on keksinyt uusia duunipaikkoja. Jos nyt vertais niitä duuneja, mitä markkinoilla on tällä hetkellä vuonna 2024, vaikka 1960-lukuun aivan massiivinen määrä niistä. Mä voisin veikata, että joku 60-70 prosenttia niistä töistä oli sellaisia, on sellaisia töitä, mitä ei yksinkertaisesti ollut 1960-luvulla. Sitten kysymys on se, että kuinka paljon, palataan Humeen, voidaanko me infer mitään menneestä? Voidaanko me päätellä menneiden syklien perusteella sitä, mitä tuleman pitää? jos muuttujat on kuitenkin erilaiset. Ja sitten kysymys on, että millä tavalla tämä tekoäly, vallankumous on erilainen kuin kaikki muut teknologiset disruptiot. Se on hyvä kysymys. Äh, ainakin vaikuttaa siltä jotenkin ylätasolla ajatellen, niin kuulostaa ihan... Mä en ainakaan vähätteli sitä mahdollisuutta, että me tullaan elämään ihan erilaisessa työmarkkinassa tulevaisuudessa kuin ennen. Koska meillä on teknologia, joka kykenee, tai jota ollaan kehittämässä sekä näkeväksi, kuulevaksi, puhuvaksi, ajattelevaksi, mutta myös autonomiseksi. Että vaikka ihminen, sanotaan, että sulla on ihminen joka on copywriteri tällä hetkellä tai tekee, on graafinen suunnittelija, sitten korvaa tekoäly. Sitten keksii jonkun uuden duun että se valvoo tekoälyjä. ja mm. Se vähän niin kuin niitä, koordinoi niitä ja niiden tämmöstä, ähm, toimintaa. Jos sen duuni on mitattavissa jollain tämmöisillä niin KPI-arvoilla, jollain mittareilla, ja jos siitä mittauksesta on kerättävissä hyödyllistä dataa, niin se voi jossain vaiheessa tota, automatisoida. Ja ehkä senkin päälle vielä tämä ihminen saattaa keksiä, tai sen lapset, tai sen lapsen lapset saattaa keksiä joku uuden duunin. Mutta taloudellinen paine on kuitenkin aina automatisoida, jos teknologia on tarpeeksi hyvää. Et ainakin me ei välttämättä elätä maailmassa, missä kellään ei ole duunia, mutta me elätään maailmassa, missä me ei vain kilpailla duuneista toisten ihmisten kans, kanssa, vaan myös – koneiden kanssa, jotka jossain vaiheessa on meitä paljon, paljon, paljon älykkäämpiä ja toiminnallisempia. Ja siinä vaiheessa, kun ne, niistä tulee meitä, meitä, fiksumpia, niin en mä tiedä, haluanko mä edes antaa mitään veikkauksia siitä, koska se eksponentiaalinen kasvukäyrä tulee olemaan ihan käsittämätön meille ihmisillä. Mulla, mulla on semmoinen hatara ajatus, joka, joka Tuli mulle nyt, hmm. <laughs> ja, ja, joka mm, tuntui mielenkiintoiselta, mä heitän sen nyt ilmaan, joka on um, tankit tuli ekana käyttöön ekan maailmansodan lopussa, niitä ei osattu käyttää yhtään hyvin, Ä, niillä ei ollut sen takia kovin suurta vaikutusta ensimmäisen maailmansodan lopputulemaan. Toisessa maailmansodassa ne oli aivan hemmetin tärkeitä todella, todella tärkeitä ja venäläiset teki suuren RPG-innovaation, jossa se luo tämmöisen metallisuihkun niin, että ne, niistä edes voi mennä siitä läpi ja täällä oli tällaisen äh, kilpavarustelun siinä, että tankeille että ensin se paksumaksa vaan paksumaksi ja paksumaksi ja sitten samalla muuttu paremmaksi nämä singot ja sitten keksittiin reaktiivinen ähm, tämä tota, panssari, joka on semmoinen, että sulla on räjähde ja se räjähde räjähtää siitä, että siihen osuu tällainen RPG, se räjähtää se pois siitä. Öö, nyt ollaan siinä pisteessä, että tankit ei voi olla tuota painavampi, mitä ne on nyt. ja öö, Meillä on esimerkiksi jenkkien ja javelinit niin menee reaktiivisesta öö, panssarista läpi. Ja jos sulla on kolme, kolme javelinit, niin todennäköisesti ne pystyy menemään myös tämän automaattisen öö, suojaussysteemin, joka räjäyttää niitä ilmaan mm. läpi. Tämä tarkoittaa sitä, että öö, Kolme tyyppiä, ne ammukset maksaa joku parikymmentä tonnia per, niin käyttää 60 tonnia, siihen ne pystyy tuhoamaan 12 miljoonaa, 20 miljoonaa maksavan laitteen. Eli yhtäkkiä näistä ihmisistä on tullut tärkeämpiä kuin siitä laitteesta, joka oli täysin mm. luonut tämmöisen vallankumouksellisen muutoksen siihen, miten sotaa käytiin. Siitä tuli yhtäkkiä se niin kuin melkein tärkein yksikkö. Hmm. Peluri nyt joku sotahistoriatsi ja mulle tosta. Mutta uh, anyway, niin palataanko nyt tähän teko, tekoälyasiaan. niin Meillä on tapahtunut aika lailla samanlainen mielenkiintoinen muutos, joka on se, että tekoäly vähän väärin ymmärrettiin, niin kuin, tai se keskustelu meni siihen, että puhutaan automatisaatiosta ja sitten tekoälystä samassa lauseessa, hmm. jonka takia se on tullut jotenkin yllätyksenä, että tämmöiset Puoliluovat alat on ne, jotka tekoäly swippaa heti pois, eli copywriterit, graafikot, tollaiset. Todennäköisesti pian myöskin opetus. Eli YouTubeen voisi hyvin, voi ihan pian alkaa tulla. Sitten kun tulee riittävä hyvä tekstigeneraatio, tekstin on todennäköisesti jo riittävä hyvä. Sitten text to speech, text to picture. Sä voit suoraan luoda ihan sairaan kiinnostavia videoita, kertoa mitä vaan. Joo, siis ja tämä tulee tapahtumaan ihan, siis varmaan vuodessa, ehkä kahdessa vuodessa. Ja, mä en tiedä, ää... Hank Greenin, joka tekee ja. näitä Crash Course-videoita. Sellaiset videot on korvattavissa. Just, tekoilla. just näin, sama mieltä. Ja. ja, graafikot. AG1, Chris Williamson, ja mainitsin varmaan neljättä kertaa, sen logo on Dallin. Niin, niin tommoset tulee katsoa tosi paljon nopeammin kuin mitä me ajateltiin. Ja ää, kaikki niin kuin tietokoneella tapahtuva juttu, joka ei ole puhutaan luovaa niin tulee varmaan olemaan semmoista, jossa tekoäly pystyy kilpailemaan ihan sairaan hyvin. Mutta se, missä ne ei pysty kilpailla, ää, luo robotti, on tekoäly, joka pystyy heittämään kiven yhtä hyvin kuin neljävuotias. Mm. Niin, On <laughs> me olla, me ei olla lähelläkään sitä. Niin, ehkä se on, me, ehkä se on niin jotain me, inhimillistä. Me ei, me ei ihan tiedetä sitä, missä kaikkialla ne on tosi hyviä ja missä ei. Joo, tämä on yksi niin juttu. Niin, mä en ole mistä... niin huolissa, niin kuin mitä sitten niin kuin usein. Ihmiset on. Ihmiset on. Joo, ei, siis, joo mä käännen, tästä on paljon mustavalkoisia heittoja ö, mun mielestä. Ja mä oon samaa mieltä siitä, että meidän on vaikea ennustaa, mitkä on ne asiat, jotka tulee. Ö, Anders Sandberg, jota mä kanssa haastattelin, niin sillä oli tämmöiset niin autonomiset autot. Sitten käyttää sitä esimerkkinä myös, että, että yhtäkkiä autonomiset autot. Ja niin kuin hiljattain, ei edes niin kauan aikaa sitten, autonomiset autot, tuskin pysty ajamaan aavikolla tai semmoisella niin kuin suoralla tiellä tarpeeksi pitkältä että pääsisi semmoisen niin maalivivan yli. Ihmiset nauro jotka yritti kehittää autonomisia autoja, että mitä järkeä tässä on, että noin ei pysty ajamaan niin suoraan autiomaalla. Ja sitten kehitty nopeasti, niistä saatiin oikeasti aika hyviä. Monella tapaa yhtä hyviä kuin normaalistikin autoista. Ja ne pystyy jopa ajamaan kaupungeissa tai kaupunkimaisissa ympäristöissä, missä sulla on liikennevaloja, sulla on tota, erilaisia katuja, eri suuntiin meneviä katuja, muuta liikennettä. Mutta sitten se ongelma oli se, että, että miten me saadaan niistä tarpeeksi turvallisia. Ja se oli se haaste, mikä nyt on osoittautunut tosi, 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 tosi vaikeaksi. Ja se on nyt, se pitää, nyt mehän olla muutamaan vuoteen kuulu oikeastaan mitään niin kuin varten otettavaan autonomisten autojen, ainakaan käsittääkseni ei ole kuultu mitään. Se on vähän kadonnut tästä yleisestä keskustelusta ja kukaan ei enää puhu siitä, että tämä on meidän lähitulevaisuudessa, että kaikki autot tulemaan olemaan autonomisia. Uh, ehkä joskus, mutta ne ei ole vielä tarpeeksi turvallisia. Se on tosi, tosi vaikea haaste. Jotkin me myös oletetaan koneelta enemmän kuin me oletetaan toisilta ihmisiltä, koska me ei voida osoittaa ketään sormella, jos joku robotti ottaa ja seinään. Mutta siinä sä oot tosi täysin oikeassa. Mutta um, se on se, se agenssi, mikä tekoälyllä tulee tulevaisuudessa oletettavasti olemaan, ellei me törmäyty johonkin haasteeseen sen kehittämisessä, on se muuttuja, jota mä en oikein osaa Mallintaan niihin aikaisempiin malleihin, jota kautta me arvostellaan tätä nykytilannetta. Esimerkiksi toisin sanoen, että kirjapaino tai älypuhelin tai, tai ylipäätään teollistuminen, se mistä tämä kaikki lähti, että kun Ludditit sanoi, että nyt kun tulee nämä tehtaat, niin ihmiset Joo. ihmisten työtehtäviä tulee automatisoimaan. Ja niinhän niitä automatisoitiinkin. Moni työtehtävä katosi, mutta monia tuli tilalle. Se juttu on vaan se, että silloin ei ollut mitään kilpailevaa teknologiaa, jolla olisi ollut ihmisagenssia, simuloivaa agenssia. Ja se muuttuja on semmoinen, että mä en oikein saa sitä mahtumaan näihin vanhoihin malleihin. Se ei tarkoita sitä, että me tullaan elämään maailmassa, jossa kellään ihmisellä ei ole duunia, jossa kellään ihmisellä ei ole ähm, mitään tapaa todentaa itseään, mutta se tulee muuttamaan meidän suhdetta varmaan työntekoon. Me kilpaillaan sekä ihmisten että koneiden kanssa. Me tullaan joutumaan, me tullaan joutumaan ajattelemaan sitä, että mitä me ihmisinä ollaan, mitä ne taidot on, jotka on hyödyllisiä, aidosti hyödyllisiä, aidosti lisäarvoa tuottavia. Ö, mitä ne on? Miten me voidaan kouluttaa niitä? Miten me voidaan pysyä perässä siinä tahdissa, jota nämä, jota tämä uusi, jonka tämä uusi olio, jonka tämä uusi entiteetti asettaa työmarkkinoille? Sitä massiivisen paineen kehittyä ja, ja muuttua. Ja sitten se tulee myös johtamaan, mä en tiedä, puhutaanko tästä vielä tarpeeksi paljon, ja tästä ehkä ei puhuta tarpeeksi paljon sen takia, että on vaikea, tämä on niin abstrakti aihe, että tästä on ehkä vaikea jopa puhua, mutta mehän eletään tämmöisessä jonkunlaista merkityskriisissä nykyään. Moni on puhunut siitä monella eri termeillä, mutta paineet luoda oma merkitys ja sen oman merkityksen luomisen vaikeus tulee varmasti kasvamaan Tulemme vielä tulevaisuudessa. Mitä enemmän tekoäly onnistuu korvaamaan jopa meille ihmisille tärkeintä ja ominaisina pidettyjä asioita, kuten luovuus, kuten läheisyys, ystävyys, sosiaaliset suhteet ja ja tämmöiset asiat. Jotka on ne asiat, joita me nykyään pidetään tärkeinä. Meidän, mä en, oh, en halua liian isoa matapurkkiä tässä nyt näin jakson lopussa, mutta John Verwaecki, mä en tiedä tietysti, kuka hän on, Joo. Joo, joka puhuu tästä merkityskriisistä. Kannattaa mennä kuuntelemaan se merkityskriisi. Tota, luentosarja, joka on kyllä toisaalta 50 tuntia pitkä ja tai jotain silloin, <laughs> niin. Siinä, kyllä käydään mitä. Siinä käydään vaikka mitä. – Siinä käydään vaikka mitä läpi. Mutta se perusidea on ehkä se, että, että me ihmiset ja meidän kognitio muodostaa selkoa maailmasta vuorovaikutuksessa maailman kanssa. ja Meillä on rajallinen määrä informaatiota, jota me voidaan ottaa sisään. Ja tämä oli totta kai helppoa silloin, kun me edettiin pienissä yhteisöissä ja meidän ympäristössä. Meidän tehtävät oli pelkästään niin metsästäminen ja sosiaaliset suhteet. Oli helppo luoda tapoja, ymmärtää ja hiffata maailmaa ja hiffata totuuksia, hyödyllisiä totuuksia maailmasta tavalla, joka teki elämästä jollain tavalla johdonmukaista ja sitä kautta merkityksellistä. Ja sitten se monimutkaistui, kun me, me kaupungistuttiin ja me luotiin mitä John Verwecki kutsuu aksiaaliseksi ajaksi, että, että alettiin ajattelee merkitystä enemmän uskonnollisemmin, että meillä on tämä maailma, mutta sitten meillä on jonkunnäköinen todellinen maailma tuli jossain, jota kohti me kaikki kurotetaan ja merkitys tulee siitä, että me koitetaan tehdä hyviä tekoja ja välttää syntejä enemmän tai vähemmän tälleen ja semmoinen helppo narratiivi, jolla paketoida vähän monimutkaisempi maailma, mutta mitä enemmän me ollaan päästy siitä eroon, mitä enemmän meidän maailmankatsomus on keskittynyt enemmän tietoon ja vähemmän viisauteen on aika journalikin ajatus, niin sitä, sitä enemmän me ollaan menetetty tota, meidän kosketus siihen, mitä todellisuus on, tai mitkä on ne hyödylliset tavat, joilla me selitetään todellisuutta itsellemme, jotka jollain tavalla myös liittyy varmasti meidän evoluutiiviseen kehitykseen, niin mitä enemmän Tekoäly tulee sekä ohjaamaan meidän ö, mielentoimintoja algoritmien kautta, niin kuin me puhuttiin tämän jakson alussa, somet vaikuttaa meidän mielenterveyteen paljon, vaikuttaa meidän valintoihin aika paljon. Ö, ja mitä enemmän ne tulee korvaamaan niitä tehtäviä, tai ainakin tulemaan ottamaan inhimillisiä paikkoja yhteiskunnasta, niin sitä vaikeampaa meille ihmisille tulee löytää ne paikat, missä oikeasti olla ihmisiä ja tai toteuttaa itseämme. Ja se tulee olemaan vaikeaa että tulevaisuudessa. Tämä oli tosi iso aihe tähän loppuun. Ne, tästä näkyy sun, sun podcast-tausta. Sä onnistuit jotenkin tavalla vetämään silti kaikki langat yhteen ja viittamaan meidän keskustelun alkuun. Niin hmm. Meilläkin on sulta vielä paljon opittavaa. Tätä ihan loppua varten me usein kysytään vierailta kirjaehdotuksia, sarjaehdotuksia. Olet tervetuloa antamaan myös niitä, mutta aloitettaisiko podcasti ehdotuksista Hildegard podcast. Turvallinen valinta. Okei, joka... okay, mä, mä, voin keksiä jonkun toisen kanssa, jos se on kiinnostavaa. Mä oon kuunnellut viime aikoina, mä en itse asiassa kuunnellut podcasteja pitkään aikaan kunnolla, mutta tota, sanotaan Dark Web Diaries, mä tykkään siitä. Se on kiinnostavaa. Mä oon vähän katsonut kyberturvajuttuja viime aikoina, koska me tehdään niistä jaksoja. Mm. Kyberturvakeskuksen kanssa itse asiassa, niin mä oon siihen vähän ettinyt inspistä. Mm kirja. mä oon seurannut paljon tätä sotaa Gaasassa tällä hetkellä ja oon ollut siitä aiemminkin kiinnostunut, mutta en ole ikinä hypännyt siihen yhtä syvästi kuin nytten. Ja ehkä antoisin yksittäinen kirja, jonka mä oon siitä aiheesta lukenut, on Shlomo Benamin ähm, Scars of War, Wounds of Peace on sen nimi. Shlomo ben -Ami on siis entinen ministeritason poliitikko Israelissa 2000-luvulla Ehud Barakin ähm, hallinnossa, ja hän oli mukana itse asiassa näissä, no toistaiseksi viimeisissä, ja ehkä niissä, niissä rauhanneuvotteluissa, joissa päästiin lähe, eniten lähelle sitä rauhaa. Eli Camp David ja sen jälkeen Taba ähm, 2000-luvulla, tai ihan vuonna 2000 itse asiassa. Ja tota, se on tosi hyvä. Shlomo Benami siis kuvailee historiaa aina 1800-luvun sionismista vuoteen 2006-2005 suurin piirtein ja kuvailee sitä historiaa erittäin, kattavasti ja kumpikin puoli saa sekä ylistystä että kritiikkiä tavalla, joka on mun mielestä erittäin ihaltavaa noinkin vaikean aiheen suhteen ja se opettaa paljon se kirja. Jokaisessa lausessa on jotain, jotain, jotain jännää. Mikä se vika oli? Sarja? – Vaikka öö, dokumentti. – Mä en mä kato kauheesti sarjaa, mutta nyt sattumalta mä oon viime aikoina katsonut sitä saksalaista Dark-sarjaa. – Joo, se on hyvä. Aikama – Aika Se oli hyvä. – Se Joo, on juonellisesti todella todella hieno. Taitavasti kirjoitettu. Näitä paralleeli eri ajoissa sillä, että tarina voi yhä, kulkea samaa tahtia niin eri ajoissa. Sitten siinä loppuun se, sekoittuu ja muuttuu ehkä vähän sit huonommaksi sitä kautta. Joo. Mut, se on hyvä, hyvä suositus. Toinen oli hyvät suositukset. Haluatko Arne antaa joka liittyy tähän teko tekoälyyn, öö, robottien oikeuksiin ja muuhun. Öö, todella, Hieno. Todella hieno, todella monella tavalla. Ää, jos vaan pystyy kestää katsoa niinku piirrettyä, <gülä> niin Netflixin tuottama Pluto niminen sarja, joka taitaa perustua saman nimiseen mangaan, hmm. ää, on ihan valtava hieno tota. Joo, ihan super, super monella tavalla. Pluto. Niin suosittelen suosittelen vahvasti, vahvasti sitä. Hyvä suositus. Ää... – Viimeinen suositus ehkä multa. Me jostain syystä ei puhuttu siitä ollenkaan tässä, mikä nyt jälkeenpäin vaikuttaa aika oudolta, oudolta valinnalta, mutta me ei puhuttu ollenkaan tuosta äh, niin podcastien laajemmasta vaikutuksesta maailmalla. Ja mm. esimerkiksi Tucker Carlsonin niin puhuttiin haastelusta, mm. mikä nyt silleen, siitä mm. ei te haastattelusta. – Me olisi niin niin. Kuin... Me on <laughs> pitänyt puhua siitä, yeah. mulla on siitä kyllä vähän mielipiteitä. – on pitää katsoa, kutsua me uudelleen futukästiilistä, voidaan tulla puhumaan siitä. <laughs> Mut niin. Selvä. tai, me, tai säkin saat tulla tänne aina. Saat luvan, jo. Äh, niin. Ei, se ei ole mun suostus kuitenkaan. <tai> Mutta vaikka ei katso sitä, mikä niinku ihan fine, jos ei katso Tucker Carlson Putin haastattelua sen järin ihmeellinen olekaan, jos sitä jotain muuten netistä lukea niin saa kaikki tärkeät. Niin tärkeät mä siis en myöskään tärkeät. en suosittele sitä. Totta kai sen voi katsoa, jos joku mm. haluaa, mutta vaan varoitan, että se ei ole niin kiinnostava. Tai siis siinä on jotain tosi kiinnostavia kohtia, mutta se ei... Ähm, se oli pettymys mm. mulle. Just näin. Ja oli myöskin Tucker Carlsonille pettymys mm. kuulemma, jonka saa selville, jos kuuntelee. Se, mikä oikeasti kannattaa kuunnella, mikä on Lex Friedmanin äh, just Tucker Carlson haastattelu. Ja se on semmoinen, on että jos haluaa mä uskon syvästi, että jos haluaa olla osana niin kuin ensimmäisiä, jotka näkee, kun historia tapahtuu, niin se haastelu kannattaa kuunnella. Hmm, se, okay. Mä kuuntelin sitä eikä puoli tuntia. Mä en vielä kunnosta loppuun. Ja luultavasti, jos pidetään me ehkä Ardin olla vielä siinä pistessä, mutta vaikuttaa siltä, että on aika on suurempi todennäköisyys kuin ei, että Lex Friedman haastelee Putinia myös jossain vaiheessa. Ja sitä kannattaa pitää silmällä. Okei. Okay. Niin tää, joo. Se Vitsi, voi olla asia, maailma ja muuttava Joo. keskustelu oikeasti. Joo, ja tästä tulee nyt niin paljon keskustelua, että mieleen, että meidän on pakko nyt, okay. niin, että me voidaan päästä niin kuin, Toivottavasti ihmiset jaksaa kuulla tämän jakson. jakson. Mun oli tosi kiva jutella teidän kanssa ainakin. Kuin myös. Kyllä, kuin myös. Kiitos isä. Kiitos. Kiitos Matti ja Arni. Kiva nähdä teitä taas.